Ollaanko me live? Oh my god. Tervetuloa makumatkalle maailman herkullisimpiin keittiöihin. Nimittäin meillä on täällä studiossa leipää. Olette tulleet seuraamaan Instanssi-illan lauantai-huumaa. Tosiaan kaikki mahdolliset huhut Instanssista ovat pelkästään teidän mielenne tuottamaa harhakuvitelmaa. Instansseja ei suinkaan ole peruttu, ne vaan järjestetään seuraavan kerran ensi vuonna. Eli joo, kyllä, 12.26 instanssit tulevat taas. Tänä vuonna meillä ei ole live-tapahtumaa tuolla koulun... Tai siis on. Siis on live-tapahtuma, mutta meillä ei ole koulun liikuntasalia käytettävissämme erinäisistä teknisistä syistä johtuen. Mutta sitäkin suuremmalla innolla pidämme teille tämän illan ajan upeaa instanssiohjelmaa täältä salaisessa sijainnissa sijaitsevasta studiostamme. Tosi salainen. Joo. Illan ohjelmassahan meillä tosiaan on Best of Instanssi, tällaisia komposarjoja, joissa katsomme edellisten vuosien instanssien puolueettoman raadin valitsemia parhaita otoksia eri kompoista. Aloitamme Best of Vikkelillä, eli Vikkelä musiikki ja Vikkelä grafiikka. Siirrymme Best of musiikkiin, Best of grafiikka, Best of pikkiriikkinen. Sitten pidämme entryistä pienen tauon ja siirrymme Kompostudio Gaalaan, jossa haastattelemme joitain arvovaltaisia ja monilta instansseilta tuttuja arvovieraita, jotka tänne studioon saapuvat meitä viihdyttämään. Ja sitten kompot jatkuvat Best of Instanssi Demo, Best of Summan mutikka ja sitten aivan ennennäkemättömiä entryjä Etäsumman mutikka kompossa, joka muuten on vieläkin kompomaatista auki, eli menkää instanssi.org kompomaattiin ja laittakaa vielä viime hetken epätoivoiset entrynne tämän illan etäkompoon. Voitte voittaa suurta mainetta ja kunniaa. Vielä ehtii. Äkkiä sinne. Kompon jälkeen meiltä tulee sitten täältä samaista paikasta striimattuna Live DJ ja hänen musiikkinsa siivittämänä Shader Jamit. Instanssi.orgista löytyy myös ohjeet, kuinka voitte osallistua omalla tietokoneellanne tähän live-koodaussessioon, jossa sitten koodailemanne efektit näkyvät striimissä livenä kaikille muille. Voitte sinne pistää terveiset vaikka äidille. Joo, olikohan siinä kaikki olennaisimmat. Vessat löytyy tosiaan tuolta suunnasta, jos tarvitsee käydä ohjelman aikana. Meillä on se potta tuolla. Niin, joo, me emme pääse poistumaan studiosta ennen kuin ohjelma on ohitse teknisistä syistä. Joo. Kyllä. Joo. Joo. Niin, mä oon muuten Papu, ketäs te ootte? Kuka se on? Ketä? Musta mä tuotin tän. Apua. Ei voisikaan. Joo. Ketä nuoremmat ensiksi? Niin, no nuorin oli tossa jo keskellä. Niin, todettiin juuri äsken, että me ollaan samana vuonna synnytty. Mut joo, Taru tai Fifi. Joo, Sipo. Kyllä. Yes. Se oli erittäin lyhyt ja ytimässä. Olemme kaikki joskus olleet instansseilla ja tämä yhdistää meitä ja Jep. Ja rakkaus leipään. rakkaus leipään ja instanssiin ja demoskeneen siivittää meidät seuraavaksi Best of Instanssi Vikkelät. Upea transitio. Jaas. Vikkelä grafiikka, Best of. Jinkkuu. Miten se menisi? Oliko meillä jinkkuu? Niin, this is it. The best a modern computer can do. Vikkelä graphics. You only have 1.5 hours to do your best at the Instanssi Vikkelä graphics. Eli tosiaan 1,5 tunnin, muistaakseni usein on ollut 1,5 tuntia aikaa Vikkelässä. Ehkä se on joinakin vuosina vaihtunut. Tunti 15? En mä tiedä. Kuitenkin pointtina, että aika hyvin rajallinen määrä aikaa tuottaa graafinen entry. Mutta tosi hienoja on siitä huolimatta nähty ja nyt pääsemme katsomaan kaikista parhaita. Ensimmäisenä
Vuodelta 2020 ensimmäisen sijan voittanut tai ryöstänyt Amigan ryöstö vai Neo Theta? Wow. Oh. Joo, tässä on hyvin tällainen suomalaisen klassisen taiteen eräänlainen imitaatio. Joo, eikö tämä ollut Kalevala? Vai Oli, mikä se oli oli aiheena? aihe. Joo, tosiaan. Minun ehdottamani Kalevala Fastin Joo. aihe ei edes voitettu, vaikka saatiin etumatkaa, koska ehdotin sitä. Eilen oli Kalevalan päivä. Niin oli, totta. Tästä Joo. oli hyvä aloittaa. Tämä on. Joo, tämä oli myöskin silloin muistaakseni tilanne, että Kalevalan päivä oli Joo. instanssien aikaan, ja siitä Kyllä. keksittiin aihe, joka julkistettiin. Ja näin tosiaan, jos ette ole instanssilla aiemmin käyneet, niin toimii tämä fast- tai vikkelien kompojen käytännön järjestelyt, että aihe kerrotaan silloin, kun aika alkaa. Ja sitä täytyy noudattaa teoksessa merkittävästi, jolla tällaisten tavallaan todistetaan, että se on oikeasti tehty siinä paikan päällä. Se oli ansaittu ensimmäinen sija. Seuraava on myös voittanut ensimmäisen sijan, mutta vuonna 2019. Kärsivä Fisu, tekijänä Juuni. Oh. Tämä oli Wow. tämmöinen Animorphs-kirjasarjatyyppinen juttu. Totta. Joo, tässä on kyllä muitakin kärsiviä eläimiä kuin vaan se Fisu. Onko toika henkilön siitä? Olisiko säynävä? Säynävä. Se kyllä näyttää vähän jotain liskolta. 3,5 kilon säynävä. Sulla on kauhean vakava ilme. Niin on. Se on tonnin seteli säynävä. Tässä on ihan mielenkiintoisia. Siis, Joo. onko tämä oikeasti tehty puolustustunnista? Tämä on tosi hieno. Tämä on komea. Mikähän tämä aihe mahtoi olla? Öö, Muistaako joku? ei mitään muistikuvaa. Okei, joo. Lukeeko se jossain? Kai se nyt Kyllä se jossakin lukee. arkistossa varmaan. Sattuisi vaan lukemaan. Tai Eihän se ole. Vuojen sivuilla. Ei löydy näin. Sairaan nopeat No, googlaukset. se oli kaikesta huolimatta erinomaisen hieno, Oli. hieno teos. Kyllä. Ja taas ensimmäinen sija pelkkiä voittajia. Best of Instanssi 2018 vuodelta etana kyydillä perille. Simo. Tää on aika viileä. Tää on Siis cool. kerro. Ja. Joo, se on. Tää on. Tosiaan tekniikka on aika lailla vapaa. Ei ole pakko olla edes välttämättä digitaalinen, kunhan se on digitoitu. Mutta tässä on selvästi 3D-mallinnosta käytetty ja ehditty vielä rendatakin aikarajan sisällä. Hieno luminen maisema. Aikaa ei ole käytetty turhaan teksturointiin tai värien pitkälliseen miettimiseen. Lopputulos on kuitenkin erittäin koherentti ja kaunis. Joo. Se on näissä vikkelissä kompoissa hyvin tärkeää niin kun lähteä jonkinlaisella suunnitelmalla liikkeelle sen suhteen, että mihin haluaa aikansa käyttää. 2017 mennään syvemmälle historiaan. Jälleen ensimmäisen sijan voittanut instanssilohikärmeen salainen välipala, Neo Theta. Tästä taisi silloinkin joku todeta, että onpas kummallisen samannäköinen kuin nettisivu ja julistegrafiikassa oleva instanssilohikärme, ja Jännittävä yhteys. yhteen sattuma saattaa johtua siitä, että Neo Theta on myös instanssin graafikko, ja siinä mielessä kynänjälki saattaa näyttää samalta kuin kaikkialla muuallakin instanssigrafiikassa. Kyllä. Siellä on kysymys, mitä hän syö? Chatti kysyi, mitä hän syö. Se on todella hyvä kysymys. Katsotaanko sitä vähän tarkemmin. Mitä? Universumia, joo. Niin ne on kertonut. Se ei ollut ensimmäinen asia, mikä mulle tuli mieleen, mutta se voi olla myös universumia. Neo sanoi itse, että se on universumia. Jep. No niin. En muista, mikä teema tossakin oli. En muista minäkään, ei hätää. Oh. On. Hieno häntä. On. Komeasti käytetty värejä.
On. Seuraavana. Drain Away by Neotheta. Toistuvia voittoja nimiä. Puolueeton raatio päättänyt. Nämä ovat kaikki kuitenkin voittaneet, eli siis instanssin kävijät ovat päättäneet. Kyllä. Se on juuri näin. Instansseilla kuitenkin Joo. harrastetaan vielä demokratiaa. Tämä mä muistan. Tässä oli aiheena annettu rajoitettu väripaletti Aivan, niin joo. kuin pittisyydeltään, eli ei voinut olla kovin montaa väriä käytössä. Mm. Eikä edes puff-shotteja ole. Damn. Totta. Söpö. On erittäin söpö. Aha. Ja siinä oli Noin. Raadin valitsemat Best of Vikkelät grafiikat. Ja Kyllä. seuraavaksi sitten Vikkelä musiikki. Muuten sama konsepti, hyvin rajallinen määrä aikaa tapahtumapaikalla tehdä tuotos, mutta tällä kertaa kuvien sijaan musiikkia. Mm. Joo, siirrytään kompoon. Ensimmäisenä suhteellisen tuore 2023 ensimmäinen sija Ensipuraisu. Tekijänä Jablö. Mistä te pitää ääntää? Se voi aina keksiä uudestaan. Ah, Mutta Jablö oli joku okei. vuosi. Official. Hassu. Ei se ollut mikään official, se oli vaan meemi. Mm. Mä kuulen, mä ymmärrän meemejä. Oh my god. Se oli sellainen. Ensipuraisu tähän Best of Instanssi-kategoriaan. Hyvin puras. Oli Kyllä. rapee. Joo, mennäänkö seuraavaan entry? Is it Xmas already by Dalziel? Joo, tämä oli, muistan, että tässä oli joululaulu teemana. Vuosi oli 2020 ja tämä voitti ensimmäisen sijan. Joululaulu. Kyllä. No niin. Ho ho ho, business now and pleasure. It's Santa here. Ho ho ho, business now and pleasure. Joo. Tervetuloa takaisin studioon. Taputetaanko me muuten näille? Joo, myös? taputetaan. Joo. Totta kai. Ihan siis jouluinen fiilis. Oli. tuli. Chatissa sanottiin, että väärä biisi. Aha. Oliko se väärä biisi? Se itse asiassa muuten taisi olla. Oho. Oh-oh.
Katsotaanko uudestaan? Oh! Joo, se oli tää, eikö ollutkin? Kyllä. Eli Joo. kuuntelimme äsken Instanssi 2020 toisen sijaan Xmas Now and Forever by Avenum, emmekä Dalzielin Is It Xmas Already, toisin kuin väitimme. Mm-hmm. Onko kaikki ollut valetta? Ei, kaikki ei ole ollut valetta, kaikki on ollut vain sinun mielikuvituksesi tuotetta. Instanssiorganisaatio ei ole tehnyt virheitä. Ei Instanssiorganisaatio ei syyllisty vaalivilppiin. Instanssiorganisaatio on sinun ystäväsi ja täällä sinua varten. Tuosta olisi voinut päätellä ehkä Eurobeatin puuttumisen. Niin, Totta. mä kanssa jäin odottaa sitä Eurobeattia, niin sitten totesin, että joku on kyllä nyt pielessä. Jes, kuunnellaan seuraavaksi se ensimmäisen sijaan voittanut Is It Xmas Already by Dalziel. Tulee päälle nyt. No niin. Löytyyhän Nyt se. oli. Sieltä oli diskomeno. Nyt oli Eurobeatit mukana. Ja aplodit kans sinne. Joo, tämmöisellä musiikilla joulupukki ehtii kiertämään kaikki maailman lapset yhden illan aikana. Kyllä, kyllä. Instanssi 2019, toinen sija. Tietäjät tietää, voittajat voittaa. Ettepäs voittaneet. Tässä mun aiheena oli LT United muistaakseni. Oli satunnainen artikkeli Wikipediasta, valittiin live-yleisön edessä, joten minkäänlaista pelin virittämistä ei ollut voinut tapahtua. Jollaisesta jotkut ovat instanssiorganisaatiota aiemmin syyttäneet, mutta muistutan, että instanssiorganisaatio ei ole tehnyt minkäänlaista harhaanjohtamista tai vilppiä. Joo. Seuraavaksi Meemi H, tähti MOT, tietäjät tietää, voittajat voittaa. Mikit nyt. Joo, tähän kohtaan, kun teknologia kääntyy käyttäjiään vastaan, huom, tämä ei ole instanssiorganisaation syytä, niin tässä kohtaa on aika kertoa vitsi. Voitko välttämättä tällaisen kielen? No niin, meillä olisi täällä tällainen yleisötoiveena lähetty vitsi, joka kuuluu In der Krappenschule fragte der Krappenlehrer die Krappenschüler, hat jemand Scheren? Keine einzige Hand auf sich. Der Witz ist lustig, weil Krabben keine Hände haben. Naks, naks. Schnipp, schnapp. Schnipp. Oi,
olemme voittajia, olemme voittajia, olemme, mene, olemme instanssin voittajia, olemme instanssin voit. Joten sinun täytyy äänestää. Äänestys voittajien puolesta, äänestys. Äänestys voittajien puolesta, Olemme instanssin voittajia, olemme, mene vauvalle. Olemme instanssin voittajia. Joka päivä kuulet meidät instanssiradiosta ja joka päivä näet meidät uutisia oikein, sillä ei ole merkitystä mono- tai stereosovelluksissa, se on parempi stereo. Me olemme täällä edustamaan totuutta. Tähän väliin tulee Even sylasoolo. Mene vauvalle. Mene. Joo! Tätä minä äänestän. Hei, puolueettomuus. Niin, anteeksi, totta. Eli Instanssi-raati on puolueeton ja oikea mieltä, mutta nyt me tiedämme jo valmiiksi sijoitukset, joten meidän ei tarvitse pelätä, että vaikuttaisimme äänestystuloksiin. Meille tuli tuolla Lost World-toive. Lost World-toive. Täällä olisi jollakin tehtävää. Joo, no katsotaan saadaanko me Lost World-linjoille. Ainakin jossain myöhemmässä vaiheessa, jos ei juuri nyt. Joo. Siirrytäänkö seuraavaan intryyn? Instanssi 2019, nyt sitten se voittaja. Revolution Nedulum Remix. Okelum Tech Masters. Wow, todellinen voittaja. Spektaakkelimainen. Tää oli hyvä. Mä Wow. tykkäsin. Oikeasti siis Kyllä. kaikki instanssi-entryt on todella hyviä. No ei ihan kaikki, mutta silleen niin kuin... Kaikki on hyviä ja mikään ei ole instanssiorganisaation syy, kyllä. Ei, siis yhtään ketään katsomatta tai syyttämättä tai osoittamatta. Tai... Joo. Mutta siis te ette näe tätä ehkä onneksi teille, mutta me jammaillaan täällä studiossa siis joka ikisen kappaleeseen ihan täysillä. Tod. Siis ihan oikeasti, ja tää on niin kuin ihan täysin instanssiorganisaation muokkaamaton mielipide. Minun mielestäni instanssi parhaita anteja on instanssin musiikkikompot. Ne on oikeasti, ne on mielenkiintoisia, niissä on tosi paljon erilaisia juttuja. Ihmiset kokeilee, laittaa vähän jotain hassutteluakin sekaan välillä. Se on ihanaa kuunneltavaa. Onkohan Avenum kuuntelemassa, tai siis katsomassa meidän striimiä, koska mä kuuntelin sitä opusta edelleen. Se opus on tosi hyvä, mä Mä tykkään kuuntelen sitä. sitä, mä fiilistelin sanoja siellä, niin se, tää on kyllä siis tää niinku, tää hittaa. Kyllä, Ja nyt siis ihan siis Kyllä. tarvittiin. kello 2 yöllä vaihtuu vuorokausi jne. Kyllä se niinku siis, Kyllä. that's the stuff. Siis joo.
Joo, mennäänpäs tekemään parempaa maailmaa seuraavan vikkelän musiikkientryn parissa. 2018 ensimmäinen sija Eyes to Meet You by Dalziel. Ja tällöin teemana oli tosiaan jääkenttä. Eli kaikille tuttu konsepti videopeleissä on sellaisia jääkenttiä, missä on jäinen tunnelma ja lattiasta puuttuu kitka ja se on tosi ärsyttävää. Eyes to Meet You. Eyes to Meet You too. Mulla on kädet täynnä leipää Joo, täällä kädet ovat täynnä valitettavasti. Vaikea leipää. taputtaa. Nautiskelemme. Toivottavasti teilläkin on kotistudioissa hyvät instanssieväät, ja siitäpä itse asiassa tulikin mieleeni, että postatkaa ihmeessä instanssin telegrammareihin tai tägätkää instanssilempari someissanne ja postatkaa meille, minkälainen instanssin katsomissetuppi teillä oikein on ja kuinka hyvät eväät mahdollisesti löytyy. Meillä on täällä studiossa leipää, se on hyvää. Kyllä. Nom nom nom. Tää lämmittää mun mieltä, kun joku nauttii mun tekemästä leivästä noin paljon. Mennään eteenpäin. Seuraavana 2017 ensimmäinen sija Dalziel by Baby Whale. Laita se soimaan se ensin.
Siinä oli Baby Whale by Dalziel. Ja muistan kyllä tämän tapauksen. Dalziel tuli sitten korjaamaan, että oli näköjään puutteellista suomen kielen taidostaan johtuen vahingossa täyttänyt entry-formin väärin, ja se ei oli mennyt sitten entryn ja tekijän nimi päikseen, mutta tämmöistä sattuu paremmissakin piireissä, ja vaikka suomea osaisikin. Niin, pikkuvikoja. Mutta kappale itsessään oli tosi nice and chill. Semmoinen. Kyllä, oli ihan semmoinen, voisin itsekin lähteä vauvalla laitakatselemaan. Clubbing. Eikö se oli siileistä? Ei. Joo, mennään seuraavaan entryyn. 2016 ensimmäinen sija, Atonal Kebab Jungle, Tropical Atonist Quartet. Joo, tämä todellakin voitti. Onneksi mä en ollut tällöin vielä. Tää on mukava. Käsi tässä, niin nähdään piikistä. Siis tässä on se juttu, että tätä kannattaa leikillä aika... No siis... No niin, nyt! No ei ole nauhoitus täällä. Täällä on täällä.
No niin, nyt se riittää. Okei, no niin. Ja nyt pitää... Siis sanotaanko, että mä olin teos, joka pitää kuulijansa koko ajan varpaillaan. Tämä oli. Joo. Joo. Muistan tämän vuoden instanssit vielä. Eli tosiaan palkintojen jaossa tämän Entryn tekijät tai ainakin osa heistä tulivat sitten lavalle noutamaan palkintonsa ja ensitöikseen pyysivät sitten anteeksi. Tämä tuntuu olevan semi-yleistä, että pahoitellaan. Tekosiaan. Kyllä, mutta minä tahdon kertoa teille, rakkaat instanssi-ihmiset, että teillä ei ole mitään syytä olla pahoillanne. Kaikki entrynne ovat hyviä ja erinomaisia sellaisina, kun ne kompomaattiin laitatte. Ja teillä onkin vielä aikaa laittaa entryjänne kompomaattiin tämän illan etäsummanmutikka-kompoon. Joten menkääs nyt ja tehkää vielä illan paras entrynne. Laittakaa se sisään ja voi olla, että teille on sitten diplomi postissa jo ensi viikolla. Ei kyllä, ei posti ole niin nopea. Ei, se ei taida liikkua ihan niin nopeasti. Mutta aina voi toivoa. Aina voi toivoa. Mennäänkö seuraavaan entryyn? Joo. Ensimmäinen sija. Hetkinen. Miten voi olla 2016 2 ensimmäistä sijaa? Hetkinen. Mitä? Tämä on epäilyttävää. Onko meillä väärä vuosi vai väärä sija? Vai korruptio? Instanssiorganisaatiossa ei ole korruptiota. Se on silkka mahdottomuus. No niin, kyseessä onkin vuoden 2010, eli ensimmäiset instanssit. Aha. Vikkelän musiikin ensimmäinen sija. Nyt mennään kauaksi historiaan kuuntelemaan hyvää suhinaa. By VVK. Vintake.
Kyllä. Kai se, kun se suhisee. Oli hyvät suhinat ja oli hyvät pihinät ja puhinat ja riffit ja vaikka mitä muutakin hyvää siinä. Vau. Nimensä Verone. Spill-lappi oli niinku Oli. monessa kerroksessa. Joo, tosiaan hypättiin iso harppaus vuoteen 2010. Vuosilta 2011-2015 emme löytäneet arkistoista ainutta Vikkelä musiikki-entryä. Voi olla, että kaikkina vuosina sitä ei ole pidetty. En itse muista, en ollut vielä syntynyt vuonna 2011 instansseilla. Synnyin vasta myöhemmillä instansseilla. Mutta hyvät suhinat oli. Ja erinomaisia. Todellakin best of instanssi-entryjä nämä olivat. Se olikin kaikki valitsemamme Vikkelät entryt tähän hätään. Seuraavaksi siirrymme pienelle tauolle, jonka aikana valmistelemme seuraavaa Best of Instanssi-lohkoa, joka on Best of Musiikki. Aloitamme sen suurin piirtein tasan 7:19:00 Suomen aikaa UTC +2. Mutta jo hieman ennen sitä saatamme palata tänne studion puolelle lämmittelemään itseämme, niin leipää ja myös ehkä yleisöä hieman. Kyllä. Mutta viimeistään takaisin linjoilla 19:00. On lisää Best of Instanssia. No, soita nyt.
racing all night long. You're looking sexy, going to my heart. Those other drivers, losers, they gave up on trying, might as well ignore them. See what I can do, steering to you. You know that it's true. In the night we ride alone. Do you know that I'm here? Will you shift into gear? I want your magic in my hands. My heart is racing for your love. I'm trying to catch up to you. I'm speeding towards magic touch. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy. You know me, baby. Don't you get me wrong. I'm feeling something, I will never stop. Look at my motor, honey. Feel at my engine, hot and full of power. My heart's in motion, steering to you. You know that it's true. In the night we ride alone. Do you know that I'm here? Will you shift into gear? I want your magic in my hands. My heart is racing for your love. I'm trying to catch up to you. I'm speeding towards magic touch. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy. Racing for your love. I'm trying to catch up to you. I'm speeding towards magic touch. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy.
Tervetuloa takaisin Instanssi-studioon. Ja nyt on pieni vakavoitumisen hetki, nimittäin siirrymme Instanssin vakavimpaan kompoon, eli musiikkikompoon. Seuraavaksi siis Best of Instanssi-musiikki, ja se on ehdottomasti yksi Instanssin tunnetuimpia kompoja, erittäin korkeatasoinen. Monia kansainvälisesti tunnettuja muusikoita on kickstartannut uransa Instanssin musiikkikomposta, ainakin näin väitetään. Ja no, mitähän tähän nyt sanoisin. Tosiaan, poiketen vikkelästä musiikista, niin tässä varsinaisessa musiikkikompossa sitä entryään on saanut hioa vaikka koko elämänsä tai vähän pidempäänkin. Ei siis ole mitään rajoitteita sinänsä, muuta kuin että täytyy olla tekijänoikeudet kunnossa sinulla itselläsi, kun teoksen entrytät. Joo, mennäänkö sitten pitämättä puheitta ensimmäiseen entryyn? Kyllä. Joka on... Me. Me? Mitä? Oi, Best of musiikki. Ensimmäisenä aloitetaan taas lähivuosista 2024. Ensimmäinen sija, Battery Acid Delirium. Tekijänä Lurppa.
sellaista rauhallista basson täyteistä meininkiä. Juuri tältä se rentouttava vaikutus tuntuu, mikä tunnetusti akkuhappoa juomalla saavutetaan. Kiitos tästä, Lurppa. Melkein tekisi mieli kokeilla jo. Joo, katsotaan minkälaisiin kokemuksiin seuraava entry meidät johdattelee. Sitten kun on sitä nautittu, sitä batteriöljyä ja happoa, niin sen jälkeen fiilis on sen mukainen, että I want to live again. 2023 instanssien ensimmäinen sija, Dalziel, vanha instansseilta tuttu muusikko, säveltäjä ja monta muutakin titteliä. I Want to Live Again by Dalziel. Elikö Dalziel? Saammeko ikinä tietää? Kyllä Dalziel oli seuraavillakin instansseilla, joten selvästi... Oliko? Muistaakseni. Oliko se Dalziel? Joo, no niin. Se oli
Se oli hyvä entry, tykkäsin tästä itse kovasti. Siinä oli vähän synkeitäkin teemoja, mutta kuitenkin sellainen toiveikas ja elämänhaluinen viesti, Kyllä. joka selvästi resonoi monien instanssikävijöiden mielissä ja korvissa, kun ensimmäiselle sijalle äänestettiin. Siirrymmeköhän seuraavaksi vuoteen 20, itse asiassa 20, ei 22, vaan 20. Ja ensimmäisen sijan silloin voitti Kurin palautus, tekijänä Laserberger. Kuri on palauttu studioon. Mahtava entry. Meillä on kiire. Mennään seuraavaan. No niin. Hard Bass Academy. Arla Vetsia Tekmastera. Ensimmäinen sija instanssi 2019. Let's go! Terkut Aleksanderille. Привет, инстанция. Что сидим в темноте? Хотите ли послушать немного хорошего хардбаса?
в темноте. Хотите ли послушать немного хорошего хардбаса? Oi että. Tai että lämmöllä muistelee. Oli. Tää on varmaan mun henkkohtolemppareita. Tää. Tää. Tää on kyllä hyvin Tää oli- mieleenpainuva. Tää. Tämän muistan itsekin ja tällä voi olla, että on jotakin Amis-autoa päristelty. Voi olla. Tää oli sinun kulta-aikoina, kun Tsukiasta oli paljon edustusta instanssissa. Mm. Muun muassa Alexander Niin. puhumassa instanssin käytävillä. Mm. Käyttöohjeet. Kyllä. Joo, infossa istuessa Alexander veti ees takaisin, mutis jotain puhelimeen tai kuulokkeisiin, mihin se nyt mutiskaa. Ja mitä ihmettä se tekee siinä? Sitten se kaikki kävi järkeen. Joo. Jes, seuraava. 2018. Toinen sija. Onko todella? Oho. Eikö me sovittu, että me otetaan vaan ykkösiä? Hei! Hetkonen. Siis kaikki Instasi-entrit ovat hyviä. On. Kaikki ansaitsevat voittaa. Seuraavana Convergence Instance Mix by Dr. Robotnik. Flesh and metal.
Joo, oli toinen sija, mutta siitä huolimatta erinomainen kappale, niin kuin kaikki instanssikappaleet. Okei, menevä. Tuli semmoista boss battle musiikkia, vibat. Joo, se ehkä se Dr. Robotnik siinä vähän johdattelee siihen Voi olla, joo, voi olla. Ja, mutta sitten seuraavana 2017 ensimmäinen sija Race to the Finish by Dalziel. Mun ekat instanssit. Race to the finish, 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 finish. Race to the finish, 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 finish. Got to get across the finish line. I have been waiting all my life for this. My heart is pumping as I make my wish. I feel the energy from the cheering crowd, ready to prove to all I'll make them proud. I'm overtaking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. No one believed in me, I was alone. I vowed to show them when I'm big and grown. Now that I am the man they wish that they could be, they see me race with looks of jealousy. I'm overtaking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. I'm overtaking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Siinä oli Dalzielille tuttuun tyyliin Eurobeat-meisinkiä. Kyllä. Se oli. Ja Initial D-sarjasta hieman tuttua tämmöistä rallitematiikkaa, joka tähän genreen on uiskennellut. Se on hyvä sarja, kannattaa pelaa juonpeliä sille. Okei, mitkä on säännöt?
Aina kun tulee lähikuvaa tai se on Eurobeat tai joku hikoilee tai analysoi, niin pitää juoda. Okei. Voi vähentää vähän sääntöjä. Joo, kuulostaa siltä, että tarvii juoda koko ajan. Tää kuulostaa vahvasti kyllä jo siltä. Se on aika pitkälti siinä. Okei. Milloin pelata? No eiköhän. Noniin. Tällaisia limusat soimaan. Noniin. Seuraavana siirrymme vuoteen 2015, jolloin ensimmäisen sijan on voittanut The Spirit of Kebab. Nälkä tuli. Tinnitusduo. No niin, laitetaanko kebabit tilaukseen? No, soita nyt. Onko sulla nokkahuulu? Ei oo, mutta mulla on Huuliharppu. semmonen paska huuliharppu. No siis tähän Entry. Joo. Mä inspiroiduin, tai kosketti mua siis täältä. Siis tämä Tinnitusduo toimi tietynlaisena jatkumona vuoden 2014 Assemblyllä alkaneelle Thousand Nights of Tinnitus-kokoonpanolle. Siitä oli sitten hieman variaatioita, kun jäseniä erosi ja vaihtui uusiin. Ja tämä kaikki alkoi siis vaan suuresta hämmennyksestä siitä, että miten ihmeessä me päästiin, siis en minä ollut mukana tietenkään. Siis, Tää kuulostaa vähän epäilyttävältä siihen nyt. Tinnitusduossa en oikeasti ollut mukana. Joo. Että mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Mutta päästiin tosiaan vikkelään musiikkiin Assyllä sisään. Se oli valtava ihme. Me melkein päästiin palkintosijoille. Niin vähän tämän henkisellä kappaleella ja siitä sitten tuli tietynlainen sarja näitä tällaisia kebabin syönnistä inspiroituneita Joo. herkuttelukappaleita. Mä en ollut vielä tuolloin Instassa syntynyt. Nice. Joo, Vasta 2 vuoden päästä. Kyllä. kyllä. Seuraavana. Instassa 2014. Johan the Cyborg Ultimate. Osat 1 ja 2. Featuring Åkelung Tech Masters ja tekijänä Edgy. Laitetaan soittoon. Edgy on nimikin.
Se oli menevää meininkiä. Bängäs. Kiitos Edki ja Åkerlund Tech Masters. Siirrytään vuoteen 2013. Hyvänen aika. On olemassa vuosilukuja, jotka alkavat jollain muulla kuin 2020 jotain. Ugu Kawaii XD vai Åkerlund Tech Masters. No niin, nyt Åkerlund ei ole pelkästään featuroituna, vaan ihan suoraan asian ytimessä. Åkerlund Tech Masters, lava on teidän. Oi, se oli todella Kawaii. Unohtamatta, että se oli aika XD. Tää tuli lämmin täällä studiossa. It's heating up. Älkää menkää minnekään, sillä seuraavana instanssi 2012. Chiptune on paras, !D by Laserberger.
Tervetuloa takaisin studioon, jossa chiptune on parasta kaksoispiste.d. EXT. EXT. On huomioitava, että millä tahansa hymiöillä ei voi aina voittaa. Mennäänpä seuraavaan entryyn, joka on Instanssi 2011, Mesopotamia, tekijänä Fluffy and Fragile. Onko se 2 vai 1 henkilöä? En tiedä. Joo, chatissakin mainittiin ja samaa täällä studiossa tuumattiin, että tosi touhou-vibat oli. Kyllä. Rupesi tekemään mieli väistellä luoteja söpöjen animetyttöjen kanssa. Joo, siinä oli kaikki musiikkientryt tällä kertaa tästä valikoilmasta, mutta älkää menkö minnekään, sillä aivan suoraan tähän perään otamme grafiikka. Kyllä. Ja kamerassa tapahtuu jotain kummallisuuksia, mutta grafiikkaa, jota seuraavaksi katsomme, ei toivottavasti ole minun naamani, vaan jotain ihan muuta. Nimittäin parhaita. Ehkä animetyttöjä. Niin voi olla jopa animetyttöjä. Ainakin turreja taitaa löytyä Best of Instanssi grafiikkavalikoimasta. Grafiikkakisa, no, tyylivapaa, digitaalinen tai analoginen graafinen teos. Aikaa saa käyttää niin paljon kuin mieli sietää. Ja aloitamme lähivuosista. Varmaankin. 2024, kyllä. Siitä ei ole pitkä aika. Ensimmäinen sija, Maailman syöjä by Neo Theta. Tässä oli joo. Tässä on hauskasti yhdistyy nämä eri kuviot. Ja niin kuin tämmönen. Pitäis meitä taputetaan. Taputetaan. No voimme taputtaa, joo. Kyllä nyt pitää taputtaa. Chatissa kysytään tarkemmin, minkälaista grafiikkaa kyseessä on nyt parasta grafiikkaa. Parasta, mitä moderni tietokone voi näyttää. Best of the best. Best of the best. Pitääkö se olla tietokoneen tehty? Ei tarvitse olla tietokoneen tehtyä, mutta me näytetään se tietokoneella. No, siis. Se täytyy voida näyttää tietokoneella. Jos ei voida, niin sitten kukaan ei näe sitä ja
no, sijoitus voi kärsiä. Jep. Joo, se oli nätti. Kyllä. Hyvin neomainen, tunnistettava tyyli. Erinomainen ja ansaitusti ensimmäisen sijan itselleen voittanut. Seuraavana. Oho. Tuttu nimi. Neo Theta. Ensimmäisellä sijalla 2023 Loska-retki. Puutetaan tälle. Tässä on niin kivan pehmeät värit. Tää on pehmeä, joo. Tässä on sairaansepä manuli myös. Niin jo. Manuli. Joo. Luomuksessa oli Jaa. hirveän supea manuli tuossa, kun olin viime viikonloppuna käymässä. Oo. Siellä oli kauhean kiva. Täytetty manuli. Täytetty manuli. Oi ei. Oh. No, hänen söpöytensä on säilytetty jatkuville sukupolville. Se oli sen tosi vihainen. Tää on iloinen manuli tässä. Tää on tosi iloinen manuli, kieltämättä. Ihan siis. Täysin messissä tässä hommassa. Elää ihan best lifea. On. Ehkä manulit olisivat oikeassakin elämästä iloisempia, jos niillä olisi lohikäärmeitä kaverina. Oh. Niin. Oispa manuli. Oispa manuli. Olisinpa manuli. Olisinpa. On toi kissa. Miau. Sulla on korvat. Nää. 2020 ensimmäisellä sijalla Neo Theta. Huomio, puolueeton raati on valinnut parhaat instanssi entryt Riding the Flow. Joo, tässä oli muutamankin kerran mielestäni toistunut temppu, että instanssin graafikkona toimiva Neo Theta käyttää aiheena työssään sen vuoden instanssilohikäärmettä. Mikä toki jättää hienon tunnistettavan aikaleiman tavallaan tähän työhön. Näkee heti, mistä se on tullut. Siis ton vuoden lohaari oli kyllä tosi Digimon-mainen. Eikö tää on Greymon ihan silleen? Joo, semmonen Metal Greymon, joo, kyllä, oot oikeassa. Metal Greymon, joo, kyllä. Joo. Niin kuin Digimon. Joo, täytyy huomioida, että Metal Greymon on se, joka ampuu raketteja, se on helvetin siistiä. Joo. Joo. Olitteko sitten Digimon vai Pokemon-faneja lapsina? Digimon. Digimon enemmän. Kyllä. Yes. Kyllä. Siis Digimonissa oli niinku ihan oikea juoni. Se on niinku... Niin. Yes. Ja 2020 toisella sijalla Q tekijänä YX Polaritystä. Oi. Tää on makee. Tavoittis mä äsken. En mä tiedä. Joo. Se on hieno. Onko tää tehty niin kuin jollain blenderillä vähän? Sitä nyt ei ollut mukana tietoa tässä. En ole varma toteutustekniikasta. Näytti siltä, että on varmaan kyllä 3D-rendattu. Siellä kysytään, että oliko tämä 4K-exe. Sekin on täysin mahdollista. Voi hyvin olla, että kyseessä oli executable graphics. Aha. Yes. Ja sitten 2019 ensimmäisellä sijalla Maximum Mayhem. Neo Theta. Täällä oli chatissä kysymys, että kukaan voi ikinä voittanut tätä. Neo sanoo. Niin, Neo ei voittanut ekan vuonna, kun Kyllä. osallistui. Ahaa. Että. Oo, tässä on kyllä jo. Tässä on, joo, siis tää menee hyvin yhteen nyt Dalsielin Eurobeat entryin kanssa. Joo, tää on Race to the Finish. Joo. Tää on ehkä myös vähän semmoinen I want to live again, kun toi lohikärme koittaa syödä ne, mutta... No siis... Oi, siellä on vaikka mitä easter eggejä. Oho. Muu. Jos täällä löytyy. Moiman mainittu. Vaatse. On kyllä. Ja tässä on menoja meininki. Mä tykkään perspektiivistä ja kaikesta muustakin niinku liikkeen tunnusta, mikä tässä on. Niin jo. Kyllä. Ja seuraavana 2018 Kolmioketun iltaseikkailut. Äsken shoutoutettu Muu on nyt päässyt jopa tekemään tämän entryn. Ja jopa voittanut sillä. Tällä kertaa Neo Theta ei vienyt palkintoa. Wow. Oi. Meillähän olisi varmaan ollut se mies itse tuolla kommentoimaan tätä eeppistä teosta, mutta... Pitää paikkansa. Joo. Lehti. Tänne voi tulla sieltä Muu! viereistä huoneesta. Tuu tänne! Ne on osallistunut. Oh no. Aivan. Joo, niin, no. Kato, pitää sitä välillä muillekin antaa niin, mahdollisuus. se on ihan reilu sivulle. antaa välillä muillekin, mutta joo, tämä on ihan hieno. Ei, tää on makea. Joo. On kivan pinkki toi tausta. Blenderöijänä tunnettu hahmo.
Tässä Kerrassaan kettumainen toteutus. 3D-primitiiveillä leikitään. Joo. Tyylikkäästi korostuu tämä väripaletin ainoa oranssi kohde muuten sinipunertavassa maailmassa. Kyllä. Ei ilmeisesti saatu. Joo, Ei mummo ei tullut paikalle. Hän on tuolla lämpiössä. Otamme hänet grillattavaksi myöhemmin. 2017 Midnight by Keskiyön ritarikunta. Mitäs? Ui, tää on. Huomatkaa raju susi tuolla taustalla. Ulvoo kuulle. Tää tuli 2 hyvin erilaista versiota. Suden huudosta tai vuu ja avuu. Tää on kyllä edin. Joo, tässä on vähän tämmöistä realistisempaa renderöintiä. Uskottavan näköinen metalli ja muutkin tekstuurit. On. Hieno. Komea. Siellä mainittiin chatissa, että vain yksi susi, loput 2 sutta ovat varmasti tuon ritarin sisällä. Kyllä. Joo. Seuraavana. 2015. Mitähän tää luetaan? Kysymysmerkki alaviiva kysymysmerkki. Tekijänä Joo. Vabe. Oh. Taputetaan. Tää on kyllä siisti. Ja tässä on vähän semmoista old school henkeä myös. Aina kun meillä on tosi kirkas valaistus tällä, niin tää ihan ei pääse ehkä ihan oikeuksinsa tämä teos tässä nyt näin, mutta Hyvältä se silti näyttää. joo, ihan tässä taustakuvamateriaalia. Siis niin on. Tosi siisti. Täällä on vaikka mitä. Paljon yksityiskohtaa. Tää on sitä tavaraa, millä ne AI on koulutettu, jotka tätä nyt generoi. Ai kauheeta. Reppisteri. Tää vissi on niinku, onko tää peilikuva keskeltä poikki? On, joo. Selkeästikin joo. Näyttäisi olevan. Ellei joku nyt rupea etsimään easter egg mielessä, että onko Niin. jossakin epäsymmetriaa. Paljon on aiheita ja detailia elementtejä. ja yksityiskohtaa. Tosi siisti. Eikö on se erilainen reunoilta? Tuolla on toi pinkki tunneli tuolla keskellä tällä eikö onpas, koska meillä on toi varjo tossa. Studiotekniikan ongelma, eli mikrofonin varjo osuu. Ei kun kamera. Kameran varjo, anteeksi. Kameran varjo osuu just tuohon. Kameran varjo osuu tuohon tiellä. Täällä on todistetusti todettu, että Neoteta ei ole voittanut joka vuonna. Eli instanssiorganisaatio on täysin syytön minkäänlaiseen vilpilliseen kilpailijoiden preferointiin voittajissa. Jokaisella on tasavertainen mahdollisuus. Siis Niin kuin teilläkin, jos osallistutte tämän illan etäkompoon. Kyllä, vielä ehtii paljon aikaa. Tunti aikaa entryttää. Kompomaatti on auki, menkää instanssi.org ja sieltä vaan entryä sisään. Vaikka sairaan nopea piirustus. Esimerkiksi tosiaan Sekin kyseessä menee. on summamutikkamainen kompo. Saatte entryttää, no älkää nyt ihan mitä vaan, mutta silleen melkein mitä vaan. Niin. Seuraavana. 2014 ensimmäinen sija Spiderbot by Simo Rinne. Oi, nyt on taas 3D-tekniikoita näyttäisi olevan. Taputetaan tällekin. Aika söpö. On. Tällainen valaiseva hämis. On. Se on se söppänä. On. Tää on nyt se Terminaattorin tulevaisuus. Joo, Niin. kyllä. Meillä on kohtia. Ne meitä hallitsee. Ja... Joo, just Vähän tänään erilaista löydettiin tältä labilta tosi iso hämähäkki ja hävitettiin se, niin tulevaisuudessa ne ovat sitten tuollaisia, mitä täältä löytyy. Kostoa suunnittelevat siellä ja... Kyllä, Mä en kyllä saa hävittää. Miten te hävittää? se oli kuollut. Ai. No niin, mennään seuraavaan entryyn. Ensimmäistäkään hämähäkkiä ei ole vahingoitettu instanssin järjestämisessä. Sija 1, 2013 Metsätie, tekijänä Jetro Laine. Hei, Instanssi se käy osoittaa instanssia. Niin menee. Wow. Näin me instanssi.
on siellä, näettekö? Siellä se on. Siellä jossain. Uskokaa nyt vaan. Siellä me ollaan siellä metsän keskellä. Joo. Täällä synkässä DDR:ssä. Tää oli undisclosed location. Niin DDR:ssä, 80-luvulla. Joo. Niin, kyllä. Niin. Joo, striimihän tulee tosiaan livenä Saksasta. Joo. Menneisyyden Saksassa. Niin, kyllä. Joo. Historiaa muistellaan ja historiassa eletään. Ja täällä olemme tänä iltana tekemässä historiaa katsomalla seuraavan entryn, joka on vuodesta 2012. Homecoming, tekijänä Darkki. Se oli vuosi, kun maailman piti loppua. Totta, mutta maailma ei loppunut. Olin todistamassa sitä, kun se ei loppunut. Joo, säästyttiin vielä. Oi, tämä Wow. Tässä se lukee Welcome Home. Tässä on sellainen Space Battleship. Se oli varmaan se Space Marine 2 julkaisusta justiinsa. Aika nice. Tässä on myös kiva perspektiivi tuolla. On paljon yksityiskohtia. Tosi siisti. Tosi kiva. Mitä se lukee? Goljo. Joo. Upea. On. Tosi kiva. Seuraavana Instanssi 2011. Sija 1 Runaway Train ja tekijänä jälleen Darkki. Se voidaan huomata toistuva teema tämmöistä yksityiskohtaisista mekaanisista laitteista. Hienoja ovat. Tämä on hienoa kyllä. Tämä on tämmöinen aika steampunkkeri. Totta. Jos VR olisi ton näköisiä, niin ei olisi mitään ikinä myöhässä. Totta. No en tiedä, tuossa on aika paljon osia, mitä voi vaan tippua matkalle. Mutta se kulkee silti. Ei se ei niinku... Se ei mikään Italiassa tehty huono juna. Ootko varma, että toi ei ole tehty Italiassa? Pitääkö kysyä tekijältä? Onks Darkki linjoilla? Onko tää italialainen juna? Onko VR tilannut tämän junan? Ja siinä kaikki grafiikka-entryt tällä kertaa, mutta älkää menkö nyt yhtään mihinkään. Otetaan aivan pieni tekninen tauko ja sitten me soitamme kaukopuhelun eräälle erittäin tärkeälle instanssivieraallemme. Me tulemme osoittamaan teille, että instanssi ei ole vain täällä Undisclosed Locationissa, instanssi ei ole vain Jyväskylässä, eikä vain edes Suomessa. Instanssiorganisaatio on levittäytynyt jo maailmanlaajuiseksi. Joten aivan pienen tauon jälkeen soitamme Japaniin.
finish, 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 finish. Race to the finish. Tidididi. Ring ring. Ring ring. Ring ring. Ring ring. Ping pong. Ring ring. Ring ring. Moshi moshi. Moshi moshi. Jesus desu. Moshi moshi. Tidididi. Haloo. Onko siellä ketään linjoilla? Ei siellä linjoilla. Paina sitten oikea numero. Oota. Mikä se oli se numero? Se Mikä oli... Japanin suuntanumero? Toi. Joo. Ei, Tää toimii. Ota tosta, ota 9 on ehkä. Eikö se 9. Ei. 1. 1. Oisko? Ei. Joo. Katsotaan mikä Japanin suuntanumero. Ette kuule mua kaksoispiteellä. No ei kuulekaan. Kuuletteko te nyt mua? Oi. Ring ring, kuullaan. Moshi moshi. No niin. Konnichiwa. Wow. Konnichiwa, B-Flori-san. Ittai nante instanssi tenchou ni narimashita? Naides. Okei, no niin. Palataan asiaan. Eli, hei B-Flori. Aloitetaanko ihan perusasioista, että kuka olet ja miten päädyit ensimmäistä kertaa instansseille? Olen B-Florry. Olen pidemmän opiskelujakson muun muassa Jyväskylässä, Linkki Jyväskylä ry:n alla tehnyt. Ja olen järjestänyt instanssia ainakin, olisiko 6 eri vuonna. Pääjärjestäjänä on ollut ehkä 4 kertaa. Olisikohan jotakuinkin näin. Ensimmäistä kertaa mä oon ollut instansseilla muistaakseni 2014, kyllä. Eli juuri ennen kuin olen itse aloittanut opinnot Jyväskylässä, niin olen ollut siellä kaveriporukan kanssa, mukaan lukien sinä taisit sinä vuonna olla siellä. Joo. Ja muistan. Ja tämä kyseinen kaveriporukka, mehän ollaan Assyillä käyty nauttimassa Demoskeneesta jo vuodesta 2011 lähtien. Joten oli ihan luonnollinen jatkumo sitten jatkaa muihinkin suomalaisiin Demoskene-tapahtumiin. Joo, se oli luonnollinen jatkumo ja ehdottoman luonnollista sitten instanssilla käymisestä on jatkaa sitten instanssien järjestämiseen, niin kuin todettiinkin jo, että sinullekin pääsi käymään. Ja sinut tosiaan monet tuntevat monen vuoden toistuvana instanssien pääjärjestäjänä. Mainitsit, että ehkä 4 kertaa siihen rooliin olet päätynyt. Ja ensimmäinen kysymykseni on, että miksi? Miksi lähdit instanssin pääjärjestäjäksi? No siis alunperinhän se oli ihan täysin vahingossa. Silloin 2016 mä olin toista kertaa vapaaehtoistyöläisenä instansseissa ja mä olin silloin kompavastaavaksi ilmoittautunut, mutta sitten kun varsinaisen pääjärjestäjän Tomin työtaakka osoittautui vähän turhan suureksi vapaa-aikaan nähden, niin sitten mä astuin erityisesti sitten
lähempänä tapahtumaa vähän niin kuin tähän pääjärjestäjäasemaan, tai ainakin tälleen acting organizerin asemaan, ja sitten seuraavana vuonna sitten ihan varsinaisena jatkanut pääjärjestäjän hommia. Muun muassa senkin takia, että jonkun se pitää tehdä, ja kyllä se ihan hauskaa on ollut kaiken raskaan työtaakan lisäksi. No niin, hyvä. Joo, ehdottomasti instanssipääjärjestäminen on kyllä, siinä on paljon hommaa, mutta niin kuin sanoit, niin se on myös antoisa, se on hauskaa, ja ehdottomasti yksi parhaita palkintoja instanssijärjestämisestä on se, että instanssit järjestyy. Koska instanssi on tunnetusti Suomen paras demoparty instanssiorganisaation mukaan. Kyllä. Joo. No miten noin silleen parilla sanalla pääjärjestäminen sun mielestä meni? Menikö hyvin? No hyvin vaihtelevalla tavalla. Kyllä siellä on varmasti ollut ja onkin ollut hyvin paljon asioita, mitkä olisi aina voinut mennä paremminkin, mutta miten mä sen itse ainakin näkisin, niin instanssit on järjestynyt joka ikinen kerta, kun mä oon siellä ollut pääjärjestämässä. Se on yksi miri tai tämmöinen yksi, miten he sanoisin, tällainen ainakin jonkunlainen onnistuminen ollut, mutta kyllä mä näkisin, että varsinkin oman kehittymiseni kannalta on oppinut hyvin paljon erilaisia kommunikaatio- ja organisaatiojohtamisen ja projektinhallinnan taitoja siinä sitten erityisesti ennen työelämään astumista. Kyllä, ehdottomasti instanssipääjärjestäminen on kova CV-merkintä vinkkinä kaikille kuulijoille. Näillä puheilla, niin mitäs haluaisitko järjestää instanssit 2026? Todennäköisesti en, koska jos vaan kaikki tähdet on osunut oikeaan, niin jatkan edelleenkin elämistä täällä Japanin puolella, joten se, että sinne Jyväskylään erityisemmin tulee järjestämään tapahtumaa, niin voi olla ehkä hieman hankalaa. Käymistä voin harkita. No niin, no katsotaan sitten, jos me joku vuosi saataisiin skeduloitua instanssit Japaniin. Ja niin kuin todettua, niin Japaniin asti on nyt kaukopuhelu tässä tällä hetkellä, mikä on huisin jännittävää. Kuinka tämmöinen instanssi-lähettiläs Jyväskylästä on noin kauas toiselle puolelle maailmaa päätynyt? Täältä yksinkertaisemmin löytyy paremmin pelialan duunia tällä hetkellä, niin tänne oli kiva lähteä etsimään onneansa. Ja sitten tietysti onhan tämä maa nyt ihan vallattoman mielenkiintoinen ja tätä kieltäkin pääsee samalla harjoittelemaan kuin täällä on. Kuulitte sen täältä ensin. Pelialan paremmat uuden maailman kultakuumen näkymät ovat Japanissa. Varmaan ne animetytöt. Ja animetytöt ovat Japanissa myös. Sinne siis vaan kaikki onneaan etsimään. Joo. Sitten nopeasti voitaisiin ottaa vielä pari tämmöistä yleistä kysymystä. Mikä on sun paras instanssimuisto? Paras instanssimuisto? No jostain syystä todella paljon muistoja syntyi erityisesti silloin vuonna 2016, kun järjestettiin instanssit ensimmäistä ja ainoata kertaa Valorinteellä, joka oli monella tavalla hyvin hankala järjestyspaikka, niin se koko prosessi oli myöskin hyvinkin raskas, mutta uniikkina lokaationa se myös toi ihan mielenkiintoisia tilanteita itse partypaikalla, mukaan lukien kaikki niin kuin antenni virillä internetin saaminen tai lisäinternetin saaminen ja sitten myöhemmin samassa tapahtumassa tuo Atonal Kebab-junglen nauhoittaminen muun muassa. Muistaakseni suoritettiin siellä tapahtumapaikan kahviossa, joka siis kuului hyvin vahvasti koko partypaikalle. Että sinänsä ei ole mikään yllätys, tai ollut mikään yllätys, että minkälainen biisi sieltä on tulossa. Mutta tuo kyseinen tapahtuma kokonaisuudessa jäi hyvin vahvasti mieleen.
muita merkittäviä muistoja, mitä on esimerkiksi saunan lämmittäminen ennätysajassa, kun ulkona oli, mikäs vuosi tämä saattaisi ollakaan? Tämä on huomattavasti läheisempi, olisiko 2020, niin sauna lämmitettiin noin -30 asteista, tai sanotaan ehkä -15 asteisesta saunomislämpöiseksi ennätysajassa. Pois siitä tarinasta. Kyllä. Käytettiin hyvin monia erilaisia lämmityskeinoja, kuten eräänlaisia tapoja tehostaa puun palaamista esimerkiksi kompressorin avulla. Tilanteessa oltiin varovaisia, mutta oli myös äärettömän kiire, koska sauna oli jo pahasti myöhässä. Legendaarinen ahdettu kiuas mainittu chatissa. Kyllä. Joo, nämä on hyviä instanssimuistoja ehdottomasti. Sitten mulla on vielä 2 lyhyttä kysymystä. Ensimmäisenä tärkeä, ovatko Ferian demot oikeasti hauskoja? Ferian demot, kuten kaikki muukin toistohuumori, sopii, kun sen ajoittaa täydellisesti. Kuten esimerkiksi keskelle demoblokkia noin puolen tunnin mittaisena. Siinä kuulitte. Muistakaa, tehkää ne Ferian entrit noin puolen tunnin mittaisena ja ajoittakaa ne keskelle demoblokkia. Haluatko vielä lähettää jotain terveisiä katsojille, kuulijoille tai meille täällä studiossa? En. Hyvä on. Mekään emme sitten lähde terveisiä sinulle. Ei, oli hauska jutella. Kiitos tästä, B-Florri. Tiedän, että kello siellä on jo paljon, mutta oli hauska saada sinut lähetykseen mukaan. Kiitoksia ja hyvää instanssia kaikille. Ja hyvää instanssia, B-Florri. Hei hei, sayonara. Hei hei. Ja te siellä Suomessa tai mistä nyt ikinä Turusta tätä showta katsottekaan, älkää menkö mihinkään. Tai voitte käydä ehkä jääkaapilla ja ehkä nopeasti vessassa. Tasan puolelta 20:30 tulemme takaisin ja sitten alkaa Best of Pikkiriikkinen. Ja meillä on täällä pikkiriikkisten demojen asiantuntija silloin haastateltavana. See you there.
Soita nyt.
Isäännälle jytykkä poraveden kaikkeen juotavan päiväiseen askarteluun. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy. Get me wrong. I'm feeling something. I will never stop. Tervetuloa takaisin studioon. Olemme saaneet tänne nyt Pikkiriikkisen Aatolla vieraan Pikkiriikkis-ekspertin. Haluatko esitellä itsesi yleisölle? No joo, Niemisen Paavo, terve. Ja täällä Demoskeneillä tietysti muutama handle sitten ollut käytössä ja instanssiyhteydessä The Old Dude tuli ensimmäinen entry sillä nimellä tehtyä ja se jäi sitten instanssissa päälle. Kyllä. Jes, mahtavaa. Paavo on tunnettu instanssilla myös demopajan isänä tai keksiä hahmona tai mentorina tai opettajana jne. Ja puhutaan tästä vähän lisää sitten näiden Pikkiriikkis-entryjen jälkeen, mutta mennään nyt seuraavaan ohjelmanumeroon, eli Best of Pikkiriikkinen, jossa me katsomme raadin valitsemia parhaita Pikkiriikkis-entryjä vuosien varrelta. Ja Best of Pikkiriikkinen alkaa seuraavalla entryllä. 2024 viime instansseilta ensimmäinen sija. Ballad of Melon Tusk. Tekijöinä Tmtkn ja Bsh.
Ja se oli ihan ansaittu voittaja. Siis. Kyllä, ehdottomasti se on vaikuttavaa kamaa, mitä tuolta Timo Pitkäsen koodista ja kyllä. Pertun musiikeista lähtee nykyään. Se on aivan upeata. Joo, 4 kilotavua ja siihen oli kaikki tämä visuaalinen ohjaus ja musiikki ja grafiikka saatu mahdotettua. Todella tyylikäs entry. Mutta kilpailu oli kova, 24, ja seuraava entry on myös samalta vuodelta Lumispheres, tekijänä Kadiak. Jep, se oli Lumispheres. Joo, se on ollut tiukka kesä kyllä tuokin. Että kyllä. On todella laadukkaita on nämä 4 kilon tuotokset ollut Instanssissa viime aikoina. Nyt muuten katsojalle kannattaa varmaan muistuttaa tässä, mistä on kyse. Että todellakin tämä niin kuin kiehtova piirre tässä kisassa on se, että kaiken pitää mahtua todella pieneen tilaan. Kyllä, ja se on suuri haaste. Ja niin kuin chatin puolella mainittu, niin tässäkin entryssä oli saatu tämän kaiken äsken nähdyn lisäksi mahdotettua integraatio näihin instanssin ohjelmoitaviin salivaloihin, jotka vilkkuivat mukana. Ja tämä jäi hyvin mieleen. Kävin tuossa syksyllä Japanissa Team Labs Planets tämmöisessä multimedia-taidenäyttelyssä, jossa oli tämmöinen huone, joka oli täynnä juurikin tällaisia palloja. Ja Kadiak sitten tästä itse asiassa mainitsikin, että hän oli juuri tästä nimenomaista näyttelystä inspiroitunut tämän Entryn tekemiseen, että se oli hyvin mielenkiintoinen kokemus suorastaan päästä kävelemään tähän Entryyn sisälle. Joo, siirrytään seuraavaan. Ottaa vähän aikataulua kiinni. 2023 ensimmäinen sija Cranberry Gardens, tekijänä Detskiek.
heti kun päästiin Japani mainitsemaan, niin sitten tuli tämmöinen itämaishenkinen entry. Kyllä, todella tyylikäs tuotos ja ansaittu voitto. Kyllä, mutta ei ollut helppo kisa kyllä 23 myöskään. Mikähän seuraava raadin valitsema, kyllä muistin oikein, on 2003 toisen sijan Vitruvian Man, Timo Pitkäsen, joka myöskin tuossa nähtiin ensimmäisessä entryssä, niin upea tuotos. Laitetaan se pyörimään. Okei. Onko tekninen tämä hetki rapuvitsille? Okei, siirrytään seuraavaan entryyn. Instanssi 2020, ensimmäinen sija. autoexec.js 2020. Tekijänä Antsy. Discovered that this rock thing was true. Jesus was the devil. All of a sudden, I found myself in love with the world. So there was only one thing that I could do. Was ding a ding dang my dang a long ling long. Ding dang a dong bong bing bong. Ticky ticky thought of a gun. That was amazing, you win the competition. Ja siinä oli hyvin luovaa alustan valmiita ominaisuuksia hyödynnetty emojeilla rakennettu tätä. Ai niin, ja varokaa korvianne. Näissä ei aina mahdu ihan kaikki maailman upeimmat ääniefektit mukaan. Niin, tai ainakin se on hyvä tekosyy käyttää että, joo, ei mahtunut kunnon sampleja, niin sen takia tämä kuulostaa täältä. En mä nyt missään nimessä halunnut kiusata teitä. Joo, seuraava entry on 2019 ensimmäinen sija Minitaurus 2. Ja tässä kans Timo Pitkänen touhussa ja musiikki Perttu Lamminmäki.
Joo, sinne oli saatu hienojen labyrinttien lisäksi mahtumaan myöskin griitit. Terveiset kavereille upotettu entryyn sisään. Joo. Tähän lajiin kun uppoutuu, niin sitten siellä alkaa tietää, että mikä siellä vaatii tilaa ja paljon, ja kun sitten mahtuu jotain sellaista mukaan, niin on se aina hienoa. Monesti haetaan niitä vaupisteita just sillä, että kuinka monta erilaista asiaa on saatu yhteen. Joo, mennäänkö seuraavaan? Tosiaan muuten välikuulutuksena nokkelemat ehkä huomasi, että hypättiin yksi entry tuossa yli. Vitruvian Man on kadonnut. Jos olette nähneet, niin soittakaa studioon. Yes, seuraavana instanssi 2018 Noisea Experimentus Rimina Paraguaysta. Tuloa takaisin studioon. Siinä oli aika monipuolinen soundtrack pienestä koosta huolimatta. Kyllä. Ja tuo oli kyllä mukavan esteettinen visuaalisesti. Oli tämä kyllä. Yksinkertaisilla asioilla tehty tehokkaasti. Joo. Tyylitajua tekijällä erittäin hyvin tuossa näkyi tuotoksesta. Joo, mennään seuraavaan entryyn, joka on vuodelta 2017, aina vaan vanhemmaksi menee. Se on Määräaika by D-palvelut. Aha.
Siinä oli tarinaa. Matala resoluutio, 2048 span-elementtiä, paljon värejä, plasmaefektiä. Oli siinäkin aika paljon loppujen lopuksi lyhyessä ajassa. Kyllä. Joo, hienoja muistoja. Joka päivä tulee katsottua kyllä. vanhoja instanssi-entryjä. Miten niin, että joka päivä käy läpi instanssi-arkistoa? Minähän en itse asiassa kuuntele enää mitään muuta musiikkia kuin instanssi-arkistosta löytyvää tavaraa. Joo, seuraavana siirrytään vuoteen 2014. Ensimmäisen sijan voittanut Tuhka-maa tekijänä The Royal Elite Ninjas Incorporated. Siinä oli hyvä tunnelmallinen jammailu ja muistutus taas siitä, että vaikka on 2000-luvun parempi puoli ja PC pystyvät mihin tahansa, niin ei tarvitse olla 3D-grafiikkaa ollakseen näyttävää. Menemme vuoteen 2012, jolloin ensimmäisen sijan on voittanut porkkanamehun katalyyttireaktio. Mä oon sen verran vanha instanssi, että en ollut itse näillä instansseilla vielä syntynyt, mutta katsotaan, minkälaisen teoksen Gzrlblocks on silloin tehnyt. Herättävä. Oi, tulipa siitä ihania muistoja mieleen nyt siitä tapahtumasta. Niin minä olin syntynyt jo 2012 instanssissa. Millaista siellä oli? Oikein mukavaa ja näitä kun katseltiin, niin muistan kyllä. Oli upea tapahtuma jo silloin. Kyllä. Joo, instanssi on parasta ja Haskell ja Ponit ja Oravatkin ovat hauskoja. Sitten mennään 2011, eli eikö olekin toiset instanssit, mitä on järjestetty. Fail 4K tekijänä Tastits.
Siinä oli tyylikäs tämä niin kuin loppunäpäytys vielä, että Joo, siinä hieno referenssi. Linkki Jyväskylä ry:hyn, joka järjestää tätä instanssia. Oliko tämä nyt sitä sellaista äänten kalastelua, en tiedä, mutta hienolta se näytti. kyllä se ihan niin kuin teknisessäkin mielessä on semmoinen niin kuin näyttö siitä, että tähän mahtui vielä jotakin sellaista niin kuin informatiivista sisältöä, niin kuin hallittua, ei pelkästään kaoottista lentelyä. Nimenomaan. Se oli hieno. Ja sitten samalta vuodelta 2011 toinen sija 4G tekijänä Just Me. Yes, tyylikkäästi feidattu. Tosiaan vähän pidempi entry, ei katsottu nyt kokonaan, mutta tosi hieno. Ja just tuossa kattelin, arkiston perusteella näytti siltä, että Instanssilla ehkä joinakin vuosina jäänyt pikkiriikkinen joko ilman entryä tai sitten jäänyt pitämättä. Mutta nämä niin kuin ihan ensimmäisten vuosien 10 ja 11 pikkiriikkistä on ollut kyllä oikein hyvä tasoisia. Joo, miten se historia unohtuu. Ikään kuin olisi ollut kyllä pikkuriikkinen aina. Se ehkä, en ole kyllä yhtään varma, mutta voi olla, että taltioita on ehkä joiltain vuosilta vähän vähemmän se voi olla. jäänyt. Sitten voi olla. Joo, kyllähän näistä upeita muistoja tulee tosiaan. Nämähän oli sitten meikän syy palata demoskeneille aikanaan. Silloin junnuna 90-luvulla olin vähän aikaa mukana, mutta sitten tuli ihan muita juttuja elämään. Mutta sitten kun nämä instanssit rupesi olemaan, ja sitten siellä porukka teki näitä pikkiriikkisiä, niin sitten tuli sellainen, että hei, mäkin haluan. Että mä tuossa just noihin aikoihin sitten niin näitä ihailen, näitä tuotoksia, mitä tässä nyt nähdään. Ja sitten rupesin itse harjoittelemaan. Aika kova. Toi on kyllä hyvä. Joo, nämä on kyllä ihan ihailun arvoisia, hienoja tuotoksia ihan instanssin alkuvuosilta. Joo. Mitäs meillä seuraavana levylautasella on
2011 taas ja 3. No kato, siellä no niin, on. kato. Nyt itse, no niin kuin sanottu, niin tämähän oli se mun eka. Okei, tämä oli sun eka. Joo. Niin mä luulisin, että tämä oli mun eka niin kuin, pikkiriikkinen tässä nykyisessä Demoskene. No niin, katsotaan miltä se näytti. On eka entry. Joo, ei, ja kyllähän se musiikki sieltä tärähti ihan kivasti edelleen. Tämä harrastushan piti aloittaa koodaamalla softasyntikka alusta lähtien C-kielellä ja sitten voi katsoa näitä muita juttuja. Kolmion piirtämistä. Luonnollisesti. Joo, kyllä toi oli synti 1. Syntikka oli tuossa aika hyvän kuulla. Joo, mä oon joskus kuullutkin silloin kun en vielä itse ollut Instanssilla käynyt, niin ystäväni kuitenkin mainosti tapahtumaa minulle ja kertoi, että siellä on muun muassa sellainen 1 kilon softasyntikkamies. No niin. Kuulostapa hienolta tapahtumalta, että mennäänpäs katselemaan, mitäs täällä oikein tapahtuu. Joo, kyllä siinä vähän yläpäätä tuosta vähän puuttu tuosta soundista. Sitten piti tehdä sitten se toinen syntikka. No niin. Synti 2 on paljon parempi. Mahtavaa. Onko se sitten 2 kiloa? Joo, mutta sehän terähti sitten Assembly Summerissa ekaa kertaa sitä aika kivasti isosta pH-sta. Niin nice. 7 tuli se entry siellä, mutta kuulosti kyllä sikaa hyvältä messuhallissa. Joo. Sitten tosiaan meillä seuraavat entryt taitaakin olla tosiaan, mainittiin nopeasti aiemmin tästä demopajasta, ja voitaisiinko tähän väliin ottaa semmoinen nopea, että kun Paavo, sinut tunnetaan erityisesti tästä demopajasta nykyään instansseilla, niin mikä on demopaja ja mistä se alkoi? No joo, no sitten se homma varmaan otti käänteitä, että kun rupesi harrastamaan tätä Demoskene-koodailua siinä instanssin innoittamana, niin sitten se rupesi vähän läikkymään tuonne niin mun siviilitöiden puolelle, kun mä oon tuolla yliopistolla, niin opetan ohjelmointia ja tällaisia juttuja, niin sitten siihen kuvioon on tullut mukaan nämä grafiikka-ohjelmointijutut ja sitten mä eräänä vuonna sitten tein tietenkin sitten kurssimateriaaliksi. Mä tein sitten semmoisen ensimmäisen luennon johdantokalvosarja jutun JavaScriptille 4 kilotavumusiikin kanssa, jossa oli sitten mallivastaus koodattuna niihin kurssitehtäviin. Sitten kun oli semmoinen tehty, niin sitten kun siinä oli aika kiva sitten se tavallaan se kirjasto, mikä siinä sitten niin kuin tekee sitä graffaa pieneen tilaan, niin sitten mä ajattelin, että jos instanssissa väkeä kiinnostaa, niin voisin sitten niin kuin opastaa vähän tekeen sitten niin kuin omia pikkiriikkisiä demoja. Ja se nyt sitten alussa ei niinkään, mutta se nyt vuosien varrella on sitten ehkä muotoutunut sellaiseksi melko aloittelijaystävälliseksi, että ohjauksen kanssa siellä sit nyt aika hyvin siellä väki saa tehtyä niin torstaista lauantaihin niin 2,5 päivässä oman pikkiriikkisen niin kilpailutuotoksensa. Voidaan sanoa, että demopaja näkyy näissä myöhempien vuosien instanssien pikkiriikkiskompojen entryjen määrässä ainakin niin hyvin huomattavasti ja tietynlainen visuaalinen samankaltaisuus ehkä näiden yhteisten työkalujen kautta näissä entryissä, mutta siis aivan todella
upea ohjelmanumero instansseilla, olisi ehdottomasti monien lämmöllä muistelma, ja siellä chatissakin joku jo mainitsi, että on myöskin oman ensimmäisen entrynsä tämän demopajan voimin saanut polkastua pihalle, ja se on instanssilla monta kertaa jo toistunut tarina, ja toivottavasti tämä samanlainen kulku jatkuu. Demopaja on erinomainen. Ja se on kyllä mahtava juttu, siis kun mä niin kuin huomaan just tuon, mitä tuolla chatissakin nyt tuli, että kun sitten niin kuin sieltä tulee niitä niin kuin porukkaa skeneille ja lähtee tekemään ja innostuu. Siis musta se on niin kuin hauskan pito näillä koneilla ja näiden ohjelmoimisella, niin se on jotenkin niin syvästi semmoinen tärkeä juttu itselle myös tuolla, niin kuin, tuolla opetushommissa, mitä teen sitten niin kuin työksenikin, niin tässä on mahtava mahdollisuus sitten niin kuin inspiroida porukkaa siihen. Demoskenessä on perinteisesti moni kokenut, että on niin kuin korkea kynnys lähteä mukaan ja lähteä entryjä tekemään, opettelu, paljon teknistä hommaa ja näin. Niin se on hienoa, että on tapoja, millä tuodaan sitä kynnystä vähän alemmas, jolla yhä useampi ihminen pystyy löytämään sisältään sen perinpohjimmaisen ja primitiivisen halun laittaa tietokone piirtämään hauskoja juttuja ja pitämään hassuja ääniä. se on se, niin kuin, mihin koko Demoskene perustuu. Kyllä joo. Ja kyllä mä tästä pikkiriikkisestä sarjasta löydän itse semmoisenkin niin kuin piirteen, että siinä niin kuin joutuu sitten pusertaa luovuutta. Rajoitukset ruokkii luovuutta. Joo, sulla on rajoituksia, että sä et vaan voi niin kuin animoida sinne kaikkea. Kyllä. Että siinä on valittava asioita ja sitten se niin kuin johtaa funtsii niitä päättämään, mikä on tärkeää siinä viestissä ja tällaisia juttuja. Näkisin, että se on ihan tämmöistä niin kuin samalla luovuuden treenaamista. Mä oon kuullut tästä niin kuin hyvän analyysin myös, että tosiaan, että on joskus niin kuin ehkä ajateltiin, että nämä koko rajoitetut tuli ehkä skeneen siinä mielessä, että okei, nyt PC voi tehdä kaiken, niin nyt on mielenkiintoista, että kuinka pienessä tilassa voidaan tehdä. Mutta sitten, että siitä on oikeastaan muotoutunut monelle niin kuin se entry level tavallaan. Se ensimmäinen entry tehdään johonkin koko rajoitettuun. Ja siinä oikeastaan yksi niin kuin just hyvä juttu on se, että se pakottaa sut rajaamaan sun suunnitelmaa, että sä tee niin isoa juttua, että sä et ikinä saa sitä valmiiksi, koska sulla ei ole tilaa tehdä sitä. Niin sitten tulee se ensimmäinen entry joskus tehtyäkin. Joo, nimenomaan joo. Ja toki se tarvii sitten hyvät pohjat ja sit opastusta. Että siinä mielessä just tämmöinen paja on kiva, että jos pääsee instanssiin meikän pajaan tai sitten johonkin muuhun tapahtumaan, johonkin tämmöiseen opastettuun pajaan, niin se on loistava mahdollisuus aloittaa, koska siellä sitten niin kuin kädestä pitäen varmasti saa tuotoksen tehtyä. Että. Totta. Se on erinomaista. Ja nyt meillä olisikin seuraavana levylautasella näitä demopajautteluita. Katseltiin sieltä silleen, ne joskus oli hyvin merkitty, joskus vähemmän hyvin merkitty, että mitkä on demopajatyökaluilla tehtyjä, mutta katsottiin, että mitkä olisi niin kuin suunnilleen parhaiten sijoittuneita demopaja-entryjä. Ja tässä olisi 2019 toinen sija Kalle Kameli, tekijänä Vaseliin. Joo, näyttää kamelilta. Kyllä joo. Vaselinhan kävi monesti useampana vuonna tuolla demopajassa. Joo. Hienosti toiselle sijalle ponnisti sitten sieltä. Joo, tässä mainittiin tässä studiossa kanssa, että oli näissä Vaselinin entryissä oli nähtävissä vuosittainen kehitys, että aina rupesi olemaan enemmän ja enemmän kontrollia ehkä siitä, mitä siellä ruudulla tapahtuu ja miltä se näyttää. Tässä oli jo hyvin selkeää esittävää taidetta saatu 4 kiloon mahtumaan.
Yes. Ja seuraavana instanssit 2026 sijalla. Ja oli muistaakseni aika paljon entryjä silloinkin. Ja ranut tekijänä Tarkkis. Ne olivat ranut. Joo, se oli upea. Pitää olla ylpeä tästäkin tuotoksesta. Itse asiassa Tarkkisan oli sitten yliopistokurssilla, kävi myöskin sitten vissiin samana keväänä, jos muistan oikein, niin siellä vähän katsottiin grafiikkaa pohjamutia myöten. Ja se oli kiva saada vielä mukaan kompoonkin. Joo, se oli hienoja, vähän semmoisia kaleidoskooppimaisia peilausefektejä ja geometriaa luotu yksinkertaisilla palikoilla, mutta näyttävä. Joo, kyllä. Seuraavana meillä onkin sitten Demoni, tekijänä Tsekko. 3. sijalle kiivennyt 2023. Lisää ylpeyden aiheita. Ai, kyllä. Se on aina hienoa, kun työpajasta ponnistetaan. Sieltä ponnistettiin helvetin syövereistä. Joo, 3. sijalle saakka. Mainio, että Demoni-konsepti. Ja se oli hauska aina ensimmäisestä niin kuin paperille piirretystä konsepti suunnitelmasta tuohon ruudulle asti tuolla työpajassa. Hyvin koherentti tuommoinen kokonaisuus. Siinä on niin selkeästi osattu just tämä, että ollaan rajattu se, mitä tehdään. Joo, tämä meni tosi hienosti juuri niin kuin tavallaan tarkoitus onkin, että siinä alussa oli tietty idea ja sitten siitä karsittiin toki, koska sitten se rajoitus on karu ja sillä lailla. Ja sitten ehkä mulla se helppo käyttöisyys siinä vähän sitten myöskin vie sitä tilaa sieltä tavallaan siinä, että mitä sitten on se luova puoli mahdollista olla. Mutta joo, hienosti pystyy pusertaan kyllä, kun sitten konsepti viedään läpi. Se oli todellakin hienosti puserrettu. Seuraavana meiltä löytyy 6. sijalle noussut Lego Käärme 2024 tekijänä Artturi.
Joo. Kyllä se on nättiä nähdä, mitä siellä sitten niinku se luovuus ja tavallaan sitten se graafinen silmä saa aikaan sitten, kun pistetään värit nätisti kohdilleen. Tulee hienoa. Hienoa tavaraa. Se oli hieno. Ja tässä niinku, ehkä vaikka tosiaan niin kuin mainittu on tietty visuaalinen samankaltaisuus näillä samalla työkalulla tehdyssä niin toistuu, mutta kyllä niin kuin aika hyvin on saatu niin kuin persoonallisia siitä huolimatta toistaan erottuvia. Joo. No mulla on siellä tarjolla kuutio ja pallo. Mistä elementeistä rakennettu. Toki hei, niitä voi litistää ja venyttää. Joo, kyllä. Se on hyvä. Mutta joo, siis ei, se rajaa sitä luovuutta ja sitten pystyy tekemään sen sisällä kyllä hyvin niin kuin miellyttävää tavaraa, niin kuin nähdään tästä. Seuraavana meillä taitaa olla 2024 taas 7. sijalla, eli ihan piripintaan tämä edellisen kanssa Warp In, Muffin Trap. Se oli pituutensakin puolesta pikkiriikkinen, mutta erittäin onnistuneesti jälleen on ollut visio tarina, joka on kerrottu ja ohjattu ja saatu mahtumaan. On konsepti ja aivan upea. Ja sitten tästä taisi olla vähän semmoinen intertekstuaalinen viite tuonne Assembly Summarin johonkin 1 kilotopun entryihin joltain vuodelta. Ja kyllä tykkään tällaisista. Joo, tuossa chatissa pyörii muuten noista assyistä ja sinne mahdollisista työpajoista, niin mehän sinne tästä instanssin pohjilta joskus sitten vähän järjestettiin joitain vuosia sitten itse asiassa sellaista yhden efektin kompo Graffatonin porukan kanssa. No. Mutta onhan se niin, että se kesäaikana tietysti niin kuin järjestäjät on kiven alla tai kallion päällä. tai sitten niin kuin tavallaan just se ennakkovalmistelu, mikä siinä on, niin sehän siinä sitten on se, mihinkä pitäisi sitouttaa sitten ihmisiä, joilla meillä sitten voi olla vähän muutakin tekemistä just tässä niin kuin talven aikaa, mutta että kannustan kyllä ja ilman muuta, jos olette yhteyksissä, niin voin vähintään konsultoida, mutta voin olla kiven alla saada niin sitten etenkään suunnittelemaan enemmälti, että paikan päälle vetämään voi sitten olla helpompaa. Jes, sieltä sitten tuottajalle, tämä taisi olla viimeinen, kyllä. Viimeinen näistä pikkiriikkisistä entryistä, mutta Paavo nyt kun olet vielä siinä, niin kysytään alkuun vaikka vielä demopajasta se, että puhuttiin sitä aiemmin, mutta mitä demopajalle seuraavaksi tapahtuu? Seuraavaksi tapahtuu? No joo, olisin toivonut pääseväni pitämään sitä taas tänä vuonna, mutta nyt instanssi vähän nyt niin kuin kaventui. Kyllä mä näkisin, että jos instanssiorganisaatio ei kiellä, niin tulen jatkossakin pitämään pajaa ja sitten mähän sitä ehdin kehittää semmoisen niin kuin illan tai pari sitä pohjakirjastoa sitten niin kuin aina instanssi puskemana vuosittain, että siellähän on uusia ominaisuuksia tullut tasaiseen tahtiin ja sillä pystyy sitten tekemään aina vähän enemmän siihen samaan tilaan. Ja sitten täytyy ihan kiittää nyt Timo Pitkästä, jonka tuotosta tuossa nähtiin, niin kyllähän sitten Timo aina jeesaa, samoin sitten vuosittain instanssissa sitten sen kehittämisen kanssa tulee aina sieltä hyviä inputteja sitten, että mitä ei ole itse tajunnutkaan, että miten voi tehdä asioista pienempiä tai hienompia. Että joo, kyllä työpaja instanssissa jatkuu kyllä, se on tässä lähialueella ja semmoinen itselle rakas tapahtuma sillä lailla, kun se innoitti minut tähän koko hommaan nyt sitten vanhalla päivillä vielä, niin ilman muuta se jatkuu.
mitä sä haluaisit tietää? Se on työpajan tulevaisuus. Niin, no, tämän jos oli mielessä jotain niin kuin tulevia feature-updateja tai muuta, niin joo, no siis voit pitää salaisuutena myös kaiken. Ei se mikään salaisuus. Siis GitHubissa Let's Make a Demo workshop starter code löytyy ja siellä on pitkä lista to-do-merkintöjä, että mitä tekisin, jos sitten olisi se seuraava hetki aikaa. Sellainen, mites, onhan siitä mä oon taas, tää läikkyy suuntaan ja toiseen, että mä oon sinne taas mun omiin töihin vienyt sitten, nyt mä oon sitten tuossa tehnyt sinne semmoisen 2 tunnin minigrafiikkatyöpajan, joka sopisi vaikka niin kuin firman pikkujoulun alkuohjelmaksi koodareille tai vastaavaa, niin sitä on vedetty nyt tuonne niin kuin meidän ekavuotisille opiskelijoille sitten 2 tunnin graffapajana. Se läikky sitten sieltä Assemblystä, kun kävin sieltä sen ensimmäisen palkintosijan pokkaamassa isosta 1K-skabasta tuossa, toissa vuonna. Onnittelut siitä. Joo, kiitos. Se oli hauska. Se oli upeata. Kyllä. Harjoiteltiin yli 10 vuotta. Piti reenata näköjään nyt, kun näitä vuosilukuja katsoo tuosta screeniltä. Mutta vuosiluvut muistuttavat itsestään ikävillä tavoin. Joo, kyllä. Joo. Mutta hauskaa on ollut näinäkin vuosina. Ja kyllä voin ilolla ilmoittaa, että instansseille jatkossakin tällainen demopajauttelu on ihan tervetullutta. No niin, se on hyvin paljon suosiota ja intoa herättänyt. Joo, ilman muuta. Joo. Otan tähän samaan syssyyn loput haastattelukysymykset, mitä oli tällaisille instanssijulkiksille tänne Raapi laatinut. Lyhyesti, mikä olisi sun niinku paras instanssimuisto? Ei tarvitse miettiä liian kriittisesti, voi olla myös toisiksi tai kolmanneksi paras. Ehkä se kyllä se varmaan siihen menee, että kun se eka oma tuotos sieltä tuli ulos sitten. Se on varmasti monella aika samaistuttava, se on hyvä fiilis. Ehkä vähän aika on sitten ehkä jo saanut jotain unohtamaankin, että oliko se nyt ihan oikeasti toi tuotos, mikä tuossa näkyy, niin se eka, kyllä se ehkä oli toi. Sitten oli toinen, missä oli kuutioita, kun tuossa oli kolmioita. Kumpi tuli ensin? Mutta se oli kyllä upeata, kun tuli eka entry ulos itseltä. Siinä on kova työ aina taustalla, varsinkin kun teki sen softasyntikan ensin Scratchista. niin se on se hieno muisto sieltä. Joo, sanotaan näin. Joo. Sitten no sulle varmaan jonkun verran tuttukin tilanne tälleen opettaja-ihmisenä ja näin, niin miten selittäisit tälleen skeneen ulkopuoliselle ihmiselle lyhyesti, että mikä oikein on instanssi? Instanssi on digitaalisen tekemisen festivaali, eikö se lue siinä teidän? Se on aika hyvä kyllä. Mä tykkään sitä kuvauksesta kanssa. Joo, se on hieno nimi, kun se liittyy tonne ohjelmointimaailmaankin, että kun se on sitten siellä tarkoittaa olijata, joka on luotu ja olemassa. Se on hieno nimi myöskin. Mutta joo, digitaalisen tekemisen festivaali, näin mä käsittäisin. Mitä mä koen instanssin, niin se on myöskin semmoinen aivan mahtava, raikas niin kuin rebootti, ehkä tietyllä lailla tällaiseen, niin kuin, tai hyvin oman näköinen niin kuin demoskenen tapahtuma tässä Jyväskylässä ja näiden järjestävien toimikuntiensa näköinen, jota tässä on, että todella hieno. Miten mä sen niin kuin ulkopuolisille sanoisin, niin tulkaa katsomaan lauantai-iltana tapahtumassa, kun on kilpailut, niin sitten sieltä alkaa niin kuin näkyä, että mitä tämä porukka harrastelee. Se on ehkä se niin kuin kaikista yleisöystävällisin ilta aina se, kun tulee kilpailublokki sieltä ruudulta. Joo, se on kyllä varmaan se prime time niin sanotusti, mutta niin kuin itsellä instanssilla niin kuin muutenkin ollut se atmosfääri aina tosi hauska ja niin vaan tsiikalla, että mitä porukka tekee siellä ja sitten monesti tullut itsekin jotain entryä väännettyä siinä sitten partiojen aikana. Joo, sitten meillä on 2 nopeata kysymystä vielä, josta ensimmäinen on hyvin vakava aiheinen, eli ovatko Ferian demot oikeasti hauskoja? No, sehän riippuu siitä sijainnista siellä kompoblogissa ei ole
kyllähän, ja siis sama kuin kaikessa huumorissa. Ja ihan samoilla linjoilla on kuin Beflor, että tavallaan kyllä se sitten ajoituksesta ja tällaisista sitten niin koostuu huumori. On naurattanut joskus, kyllä hyvinkin. No niin, hyvä. Minuakin on joskus naurattanut Instassa. Mutta haluatko tässä vaiheessa vielä lähettää terveisiä jollekin streamin katsojille? No tässä ei ole name-dropattu Timo Pitkästä ja Perttua ja muita niin kuin kovia tekijöitä tässä instanssiympyrässä. Että ei mulla nyt erityisiä terveisiä. Taisin tässä jo vähän niin kuin jutella, että jos siellä Assembly-organisaatiosta joku oli kuulolla, niin sitten voi olla jälkimainingeissa vaikka yhteyksissä ihan tuonne. Ottakaa sinne firman sähköpostiin yhteyttä, löytyy ju.fi henkilöhausta, niin edustamani organisaation sivuilta löytyy sitten sähköposti, jota luen. Kiitos paljon, Paavo, että pääsit tänne kiireisestä arjestasi huolimatta piipahtamaan. Oli upeaa saada sinut tänne vieraaksi. Ja paljon mielenkiintoista tavaraa ja hyviä kommentteja tähän niin kuin demopajaan ja pikkiriikkisiin liittyen. Nyt minulla on yleisölle ilo-uutinen. Olemme saaneet studioon tiedon, että Vitruvian mies on löytynyt. Joten voimme katsoa sen ja siirtyä aivan pienelle tauolle, jonka jälkeen otetaan lisää vieraita studioon keskustelemaan. Ilmoitetaan kohta sitten, että milloin demot alkaa. Yes. Vitruvian mies. Vitruvius, the architect, says in his architectural work that the measurements of man are in nature distributed in this manner. That is, 4 fingers make a palm. 4 palms make a foot. 6 palms make a cubit. 4 cubits make a man. 4 cubits make a footstep. 24 palms make a man, and these measures are in his buildings. If you open your legs enough that your head is lowered by 1/14 of your height and raise your arms enough that your extended fingers touch the line of the top of your head, let you know that the center of the ends of the open limbs will be the navel, and the space between the legs will be an equilateral triangle. The length of the outspread arms is equal to the height of the man. Quote, Leonardo da Vinci. No niin, hienoa, että tämä löytyi. Sehän löytyy sieltä niin kuin live-nauhoituksena. Niin kyllä, Uploadien kanssa. uploadit tuli mukaan. Ansaitut uploadit ilman muuta oli kyllä upea tämäkin tuotos. Ja siinä oli hyvin visuaalinen tämä niin kuin koheesio, oli selvä niin kuin visio toteutettu ja aika monipuolinen tämäkin loppujen lopuksi. Animaatiot ja kaikki. Joo, kyllä. Jes, siinä oli nyt kaikki pikkiriikkiset tältä erää. Mennään ihan pienelle tauolle ja sen jälkeen otetaan tähän tuolta meidän lämpiöstä lisää haastateltavia instanssisketsihahmoja ja sitten sen jälkeen mennään katsomaan Best of Instanssi-demot. Jees, kiitos, oli mahtavaa olla. Kiitos kun kävit, Paavo. Nähdään Instanssilla 26. Näin tehdään.
towards magic touch. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy. business now and forever. It's Santa here.
Race to the finish, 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 race to the finish, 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 got to get across the finish line. overtaking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line.
Jee, näyttäkää kaikki tosi iloisilta ja siltä, että teillä on hauskaa, koska instansseilla on aina kivaa, eikö niin? Instanssiorganisaatio ei maksa minulle mitään siitä, että sanon näin. Yes. Tosiaan olemme perinteiseen tapaan aikataulusta jonkin verran jäljessä. Päivitettyä aikataulua näkyy välislaideissa täällä striimissä nyt. Elikkä nyt aloitamme Välikompo-studion. Pidämme sen jokseenkin lyhyenä ja siirrymme sitten tällä samalla porukalla katsomaan Best of Instanssi-demoja. Mutta ensiksi tänne studioon on saapunut 2 korkea-arvoista instanssivierasta. Ja aloitetaan perusasioilla, vaikka Mukla voi aloittaa sieltä ensin, että kuka olet ja miten päädyit ensimmäistä kertaa instansseille? Joo, no spoileri, olen Mukla ja minä päädyin ensimmäistä kertaa instansseille siten, että vuonna 2016 hyvä ystäväni B. Flory, sittemmin Japaniin loikannut Luopio, pyysi mua instanssiin infovastaavaksi. Ei vain kävijäksi, vaan infovastaavaksi. Mä sanoin, että mä en ole koskaan käynyt instanssissa, joten haittaako se? Sanoin, että ei haittaa. Joten mä sitten lähdin infovastaavaksi. Semmonen. Kyllä mua Tsekko oli yrittänyt aiemmin jo houkutella, mutta silloin mä opiskelin silloin englantia ja musta tuntui, että tää oli liian tekninen tapahtuma minun kaltaiselleni humanistille. Okei, sama kysymys. Moiman, kuka olet ja miten päädyit instansseille? No, toisin kuin tässä mainittiin, niin Muumu on nikki. Hei Muumu. Jotkut toki tuntee toisellakin nimellä. Joo, no tämmönen mystinen hahmo kuin P. Flory oli 2016 ja kysyi, että haluatko tulla järjestämään instansseja. No, olin sitäkin ennen käynyt 2 vuotta kävijänä. Mutta jo 2016 P. Flory tuli ja veti mukaan tähän hommaan. Sä sait lämmitellä sentään. Mä tulin ihan kylmilteen niin järjestämään. Joo, toi on kyllä paljon pahempi. Olette molemmat siis olleet mukana instanssin järjestämisessä. Mitä kaikkia juttuja olette tehnyt instansseilla? Aloita se. Kaikkea. Kaikkea? Mitähän sähköjä mä oon nyt vetänyt viime vuosina. Sitten mä tein jotain julistejuttuihin, joskus jotain autoin meidän graafikkoa. Sitten mä oon piirtänyt jotain karttoja ja jotain palkintoja on 3D-mallintanut ja jotain logistiikkaa pyörittänyt. Ja 1 vuoden mä olin melkein pääjärjestäjä. Käytännössä. Käytännössä epävirallisesti. Muistaakseni myös infopisteellä on ollut niin sun puhelin ja sun läppäri, muistaakseni. Joo, on nekin ollut siellä. Joo. Joo, mä oon ollut ihan puhtaasti vaan aina infovastaavana, eli hoitanut kaiken siihen infopisteeseen liittyvän homman, eli värvännyt kiivaasti ihmisiä sinne infopisteelle töihin, että mä en joudu itse istumaan siellä koko tapahtuma-aikaa. Ja sitten kaiken maailman nakkihommat siihen liittyen. Siinä on aika paljon kaikenlaista ja mä tein sitä siis 2016, 2017, 19 ja 20 ja sitten mä eläköidyin siitä hommasta. Ja nyt olen vain kävijä. Jos nyt ihan väärin muistan, niin olet aika usein kuitenkin tämä ökylippukävijä, jotka ovat siis kävijöiden parhaimmistoa, koska he maksavat eniten rahaa. Se on sellainen, että aina jos joku pyytää multa jotain, että hei, voit sä tehdä tämän homman? Mä sanon, ei, mä oon ökylipulla täällä, niin se on sellainen niin kuin nakkisuoja. Kuulitte sen täällä ensin. Maksamalla rahaa voitte välttyä joutumasta instanssin järjestäjiksi. Ei, instanssin järjestäminen on hauskaa. Kannattaa ehdottomasti lähteä mukaan. Otetaan sellaisia mukavia peruskysymyksiä, että mikä on teidän lemppari instanssikompo? Nyt on paha kysymys. Grafiikka on ehkä itselle lähinnä silleen, mutta ehkä se summa mutikka nyt on kuitenkin se, missä on aina kiinnostavimmat tuotokset.
Joo, on se summamutikka, koska siellä on aina yhtä sun toista hämmentävää. Sitä ei koskaan tiedä, mitä sieltä tulee. Siis summamutikassa on se, että sitä ei ole missään muussa tapahtumassa ainakaan tietääkseni. No siis sinänsä se rinnastaa monesti tähän Real Wildiin. Niin. Se on tosi eri asia. Se on jotenkin kyllä niinku vielä villimpi. Niin. Joo, se on totta. Summamutikka on todellinen semmoinen luovuuden sakokaivo. Kaikki se, mikä ei kelpaa mihinkään muualle tässä maailmassa voi mennä. Ja se on kyllä kerta toisensa jälkeen ja tekniikkamies riemastuttavaa seurattavaa. No itse asiassa luulin pitkään, että summamutikka on vaan se, mihin menee kaikki se, mikä ei pääse mihinkään muuhun kategoriaan. Sain kuulla, että sen pitäisi olla myös hämmentävä. Joo, siinä on joskus ollut semmoinen maininta, että se on niinku, tavoitteena olisi ikään kuin kaikista suurin hämmennys. Mutta musta tuntuu, että se tavoitteellisuus on ehkä pudonnut jossain kohtaa matkalle ja korvaantunut vaan suuremmalla hämmennyksellä. Mutta ei se mitään. Joo, summamutikka on yksi lempparikompoja itsellänikin ja todellakin semmoinen, mistä instanssi erottuu selkeästi persoonallisesti sen kautta. No jos se oli lemppari instanssikompo tai ne, mitkä mainittiin, niin mikä olisi niin kuin paras instanssimuisto? Mulla se on ehkä tuo... silloin kun oli apua. Nyt mä en nyt muista sitä, mutta niinku yksi demokompo, joka olikohan se 2019, Techno Utopian Edict. Niin sitä kun mä olin katsomassa, tai kun se niinku lävähti ruudulle ja istuin siellä katsomassa, niin mä olin silleen niinku, mä olin niin liekeissä siitä demosta ja siitä instanssin niinku tunnelmasta sillä hetkellä. Se oli ihan sairaan hyvä ja se on oikeastaan mun lempi demo kaiken kaikkiaan. Komppaanko tuota instanssitunnelmaa, että siis se on mun mielestä instanssista tosi iso juttu, että on niin kuin joskus ollut just kompoblogin jälkeen, mä oon vaan niin kuin seisonut ihan hiljaa siinä salin keskellä, vaan niin kuin hengittänyt sitä tunnelmaa sisään ja miettinyt, että tämä on paras tapahtuma, mitä tässä maassa järjestetään. Joo, kyllä mulla on semmoinen spesifi tapaus yhdeltä vuodelta, en muista vuotta, mutta mä oon vikana päivänä sulattamassa saunaa kiinni jäätynyttä ovea kuumalla vedellä ja sitten osaan kyllä radiopuhelimesta, että oot voittanut Tossa on sitä jotain instanssitunnelmaa. Tekemisen meininkiä ja voiton riemua. Okei, tää kysyttiin jo äsken Paavolta, ja tämä on semmoinen, mikä lisäsin tänne kysymyspatterista, koska tämä on itselle monesti tullut vastaan, kun pitää selittää jollekin, että mitä sitä nyt oikein harrastaakaan, niin miten selittäisit jollekin skeneen ulkopuoliselle ihmiselle, että mikä on instanssi? Mahdollisimman yksinkertaisesti. Mä oon aina selittänyt sen, että se on niin kuin assembly, mutta paljon pienempi. Se on se yksinkertaisin selitys ja sitten niin, että jos ne on käynyt joskus assemblyllä, niin sitten mä osaan kertoa, että se painottaa paljon enemmän siihen demopuoleen kuin assembly tavallaan. Tai silleen, että siellä ei ole niin paljon sitten sitä lanimeininkiä ehkä. Joo, mä kans yleensä, niin että jos kysyy ihmiset ekana tietäisi mikä on demoskin ja sitten sanoo, että ei, niin no en mä sitten tiedä, mistä sitä lähtisi selittämään. Tyypit koodaa tietenkin semmosia juttuja, jos näkyy. Sitten sivulla on musiikkiikin ja parempi kuin tuut itse katsoa. Moni tipahtaa kärryiltä mun kokemuksen mukaan tuossa kohtaa, kun ruvetaan puhumaan koodaamista, tai ihmisellä on semmoinen allergiareaktio siihen, että ne ajattelee, että okei, koodaaminen on jotain monimutkaista, mä en ymmärrä sitä, en kuuntele enempää. Mikä tietysti on virhekäsitys, koodaaminen on niin helppoa, että kuka tahansa voi tehdä sitä. Mutta kenenkään ei kannattaisi, koska se on hirveä. Jopa joku humanisti voi sitä oppia siis ihan tuosta vaan. Ihan pitää paikkansa. Siis, ja nykyään monenlaisia apuja ja työkaluja ja helppoja kursseja löytyy, millä
voi niin kuin päästä liikkeelle, mutta kuitenkin ihmisellä on semmoinen kuva vielä monilla koodaamista, että se on jotain mustaa magiaa tosi vaikeaa ja ei pysty keskittymään sitten enää, kun se mainitaan, niin mä oon itse monesti jättänyt sen vaan mainitsematta, että mä oon, että tämä on niin kuin digitaalisen taiteen festivaali, niin kuin me itsekin mainostetaan, että ihan kaikkea niin kuin musiikkia, grafiikkaa, myöskin niin kuin ohjelmointia ja näin, mutta siis mä painotan sitä visuaalista ja audio-mediapuolta siinä ihmisille yleensä. Se on helpompi ymmärtää, että okei, tää on digitaalista taidetta. Se on niinku se juttu, mitä täällä tullaan tekemään ja katsomaan. Niin, eli sä oot silleen, että taidetta ja musiikkia, tämä ohjelmointi. Niin, vähän piilottelen. Se on semmoinen porttihuume siihen ohjelmointiin, sitten kun pääsee. Se todella on. Salainen ainesosa jätetään mainitsematta ja pahaa aavistamattomat ihmiset löytävät itsensä kohta työkkärijonosta työttöminä kohdalla. Anteeksi. Ei puhuta siitä. Ei puhuta siitä. IT-kupla puhkesi taas. Ei siis koodaaminen on kivaa touhua, kannattaa kaikkien. Joo, on se parhaimmillaan se on ihan kivaa. Joo, parhaimmillaan. Mutta se niin kuin, se taide, se on se juttu. Okei, sitten teille taas tämä kysymys, että onko Ferian demot oikeasti hauskoja? No siis, mä sanon, että se riippuu siitä, missä kohtaa komboblokissa, mutta se niinku, että monta kertaa sä oot nähnyt, se eka kerta kun sä näet Ferian, se on vaan okei. Sitten kun sä näet sen 3. kerran, se okei, tää on juttu. Sitten kun näet sen 30. kerran, niin sit se on silleen, ei taas. Sitten kun se on 300. kerta, niin sit se rupeaa taas olla ihan hauskaa. Ei tätä parempaa vastausta voi antaa. Se on niinku tää. Olkaa hyvät, Moiman esitti sen Instanssi livessä ensimmäisenä. Ferianin toistoteoria. Kyllä. Okei, sitten mulla oli täällä varattuna muuta varten tämmönen erityinen spesiaalikysymys, ja se on, että mitä mieltä olet magnetismin tietokonekerhosta? Skipataan kysymys. Okei. No haluatteko lähettää jotakin terveisiä vielä streamin katsojille ennen kuin mennään katsomaan piirrettyjä tai siis demoja? Mä haluan tehdä ASMR. Okei, anna mennä. Koitetaan. Suojatkaa korvan. Te ette varmaan kuule. Ei kuulu mitään. Instanssi. Olkaa hyvä. Vau, kiitos. Toivottavasti siitä kuuluukin jotain. Mä en tuon paremmaksi kyllä osaa pistää. Toivottavasti nähdään ensi vuoden instanssilla. Kyllä, se on meidän kaikkien toive ja kyllä hyvältä näyttää sen suhteen, että tapahtumapaikka pitäisi löytyä instansseille 2026, joten nähdään siellä vuoden päästä tästä. Seuraavaksi tosi lyhyt tekninen tauko ja ruvetaan sitten katsomaan demoja. Best of Instanssi demo. Coming up. No, soita nyt.
demoja. Jee! Tervetuloa Instanssi-studioon ja seuraavaksi katsotaan Best of Instanssi-demot. Tuskin maltan odottaa, mitä sieltä löytyy. Mennäänkö pitämättä puhetta ensimmäiseen slideen? Instanssi-demo. Tosiaan ohjelmoituja taiteellisia audiovisuaalisia tuotoksia, vähän niin kuin musiikkivideoita, mutta niissä pyörii koodia taustalla reaaliajassa. Tämä on siistiä. Aiemmin katsottiin kokorajoitettuja 4 kilon. Nyt ei ole kokorajoituksia tai muitakaan rajoituksia. Ja välittömästi kaikki rajoitukset räjäyttääkin sitten tämä Muumuun tekemä CSS-demo, joka sijoittui 3. sijalle Instansseilla 24. Voit tämän jälkeen kertoa tarkemmin tästä, että mitä tuli tehtyä. Laitetaan se pyörimään. Siis tää on upea ja samaan aikaan hirvittävä. Kyllä. Joo, en mä tiedä mä itse lähinnä, että se on hirvittävä. Siis on hyvin tyytyväinen siihen, minkä sitä tuli, mutta oli vähän sellainen ajatus tossa, että no mä en oo hirveämmin koodellut demoja ja kaikkea muuta on kyllä tullut ravellettu. Ei CSS mä osaan, sille periaatteessa voisi tehdä jotain, ja sitten mä rupesin vähän testailemaan, mitä sillä pystyy tekemään. Ja joo. Siinä oli kaikkea mielenkiintoisia juttuja, niin kuin mun vanha läppäri ei muun muassa jaksanut pyörittää tämmöistä efekteistä. Tai siis ei niin kuin, että se ei jaksanut, vaan siis se vaan kieltäytyi. Siinä oli niin monta sisäkkäistä HTML-elementtiä, että mä en tiedä ihan varmasti, mitä siinä tapahtui, mutta se pyöri pöytä kyllä ihan nätisti. Niin. Mulla on tästä lukuja. Tämä on toinen CSS-demo, jonka mä oon nähnyt. Mä näin Assemblyllä, en muista minä vuonna se nyt oli, mutta niin Assemblyllä oli yksi. Mutta tämä oli ensimmäinen CSS-demo, jossa oli myös musiikki. Ja tämä oli myös ensimmäinen demo, jossa oli griitti minulle. Ainakin tietääkseni, joten kiitos tästä. Mahtavaa. Mennäänkö seuraavaan mahtavaan entryin, joka on samalta vuodelta 24 voittaja Macaron Crisis. Sen on tehnyt Makaronin ystävät ja juustomakaronilaatikko.
Makaroni- ja vastatuotteiden tuotekehitys on ollut voimakasta. Saatavilla on eri muotoisia, eri viljoista tehtyjä ja uusimpana valmiiksi maustettuja pastatuotteita. Makaronien valmistus onkin osoittautunut yhdeksi yrityksen menestyksellisemmistä osa-alueista. Makaron. Suomen suosituin. Käytetään omassa tuotannossa. Pastatuotteiden markkinajohtaja. Yli 40% markkinaosuudella. Neuvostoliitto. Hyllyssä maakasta ja terveellistä ruokaa Suomesta. Tervetuloa takaisin studioon. Siinä oli makaronikriisi kaikille makaronin ystäville. Täällä studiossa oli mikkikriisi. Piti vähän teippailla tuota. Teippi näkyy itse asiassa tässä kamerassa. Ihan Hyvä se on. Se on hyvä, kun se maalaa. hyvä. Niin kuin on makaronitkin. Joo. Mennäänkö seuraavaan entryyn? 23, ensimmäinen sija. Tämän on tehnyt Jumalauta ja Instance of the Moral Dead at Village of Grain, also known as the Cool Demo.
Siinä oli tyylikäs voittaja. Hyvin listattu näitä efektejä. Samalla, ikään kuin se olisi ollut jonkinlainen demonstraatio. Niin kuin demo. No sitäkö se tarkoittaa? Joo. Vitsi oli hauska ja demonstroidaan seuraava entry, joka on ensimmäisen sijaan voittanut 2020. Jälleen jumalauta, gruppi entryttänyt Pudoresu no Seishin. Siinä oli sitä todellista vapaa-painin henkeä. Ja siis täytyy myöntää, että tämä on yksi henkilökohtaisia lemppareita instanssi-demo-voittajista. Joo, tämä oli tosiaan, kun tämä oli myös Pico 8 tehty, ja niin kuin se, mikä mä aiemmin mainitsin, oli just se Techno-Utopian Edict, niin se oli nyt tällä matikalla, siis kun tämä oli 2020, niin se oli 2019 oli se Techno-Utopian Muistaakseni Edict. Joo. Niin tämäkin oli kyllä tosi hieno. Aiheena showpaini on tällainen, että jos on ollut tuolla Geek Culture Quizissa, niin siellä saa showpaini-kysymyksiä aina pelätä, kun itse en tiedä aiheesta mitään. Terveiset vaan visailukavereille, niin sitten linjojen päähän. Yes. Seuraavana meillä on 2019 toinen sija väistettiin kätevästi se Techno-Utopian Edict sieltä, joka olisi ollut hyvin samanhenkinen Pico Entry ja Art of Instancing tekijänä Instanssi Lohis.
Wow. Joo, se oli tosiaan 10. instanssi. Enter. Sitä hyvää instanssi. Se oli energiaa, paljon kuutioita. Kyllä. Kyllä, se oli juhlavuoden entry. Kiitos Instanssilohikselle siitä. Erinomainen. Mä muistan, tästä oli mun mielestä tekijän kommentti oli tosta, no meni se kuutio käärmeen ja piirsi niitä kirjaimia siihen, niin taisi olla, että tähän piti tulla lohikäärme, mutta sitten jotain tapahtui ja aika loppu kesken. Mutta joo, tosi hieno entry. Seuraavana mennään vuoden 2019 ykkössijalle ja nyt olisi se Tekno-Utopian Edict. Let's go! Jee! Siinä oli Tekno-Utopian Edit. Kovaa kyllä. Se on ihan hyvä demo. Tässä on tosi kovat musiikit. Meidän pikku papukin tykkää. Tää on yksi mun lemppari demoista. Seuraavana me katsotaan For Your Safety, Für Ihre Sicherheit, vai Jumalauta, Viit Jumalauta. Here are the guidelines and safety instructions for creating a remix. If you are wearing headphones, remember to plug them in, as otherwise no sound will be heard.
Joo, siis tää on ehdottomia instanssiklassikoita. Tästä kaikki, jotka paikalla olivat, itse en ollut, koska olin Intissä, mutta tästä paikalla olevat muistavat ehdottomasti, olen itsekin nähnyt videotallenteen, kuinka hienosti tässä käytettiin instanssin ohjelmoitavaa salivalaistusta hyödyksi. Koko sali välkkyi tämän demon tahdissa. Se oli todella tyylikästä. Joo, tää on jotenkin itselle käynyt mieleen. Ainakin tuntuu, että tää on ollut varmaan niinku ekoja semmosia, että okei, nyt niistä niinku tuntuu oikealta demopartilta, että täällä on niinku... Miten niin nyt instanssi tuntuu? Täällä on oikeita entryjä ja oikeita niinku osaamista. Tänne tulee näitä tyyppejä, jotka jossain assemblyllä silleen niinku, tai missä revisionilla muualla. Joo, tää taisi olla jumalauton ensimmäinen vuosi instansseilla. Saattoi olla. Väittäisin näin. Joo. Mä olin silloin itse kipeänä. Tai kyllä mä kävin lauantai-iltana sitten. Ei enää tänä maailman aikana kyllä lähtisi, mutta mä kävin sitten lauantaina, kun mulla oli vaan 37,5 enää kuumetta, niin mä kävin sitten tsekkaamassa demokombon, niin kyllä minä muistan kuumehuuruissani näin tämän. Tää oli kyllä hieno ja opettavainen demo. Joo, tää oli kova. Seuraavana. Toinen sija samalta vuodelta 2018. The Straw That Broke the Camel's Back. Tekijä Ivory Labs. Jes, kova entry Ivory Labsilta myös gruppi, joka on useampaan otteeseen nähty instanssin demokompossa ja hyvällä menestyksellä. Jaha, siellä chatissa uhkaillaan, että näkyi Peppu näytöllä, nyt menee striimi kiinni. Toivottavasti ei mene. Seuraava entry ehditään ainakin näyttää ennen kuin menee. 2018 kolmas sija Beneath. Tekijä Dr. Robotnik.
Tosi menevä soundtrack. Erittäin mukavan näköinen. Ja joo, mainittiin chatissakin, että encoderi ei tykkää. Ei, tämän takia näitä demoparteja järjestetään livenä, jolloin ei tarvitse minkään verkkoenkoodauksen ylitse näitä katsoa, vaan saadaan ihan raaka tuotos suoraan silmämunille. Yes. Oliko tästä vielä kommentteja, mennäänkö seuraavaan? Mennään vaan eteenpäin. Mennään eteenpäin. Taas 2018, 6. sija, ihan kauheet paineet. Tekijänä leipä-emoji. Niin, hyvää leipää ja oikein krispiä ja sillä lailla hyvin renderöitä. Tämän parempaa leipää tuskin moderni tietokone voisi leipoa. Näin on. No siis kyllä tosta ekana pistää silmään toi niinku vähän fotorealistinen leipä. Kyllä. Siis suorastaan leipää alkaa tässä mieli tekemään. Mutta mitäs meiltä löytyy seuraavana lautaselta? 2017 ja nyt on elokuu ja minä olen leipää. Tekijänä leipää. Tämä oli hyvä leipävuosi. Avaruuksiin kurkottaa kollektiivinen kertomuksemme, me galaksin poikki vaeltaa. Kuin aavikon kukka, jok iäti janoaa. Kysyen, etsien, hakien yhtä samaa leipää. Voimallisesti kuin merten syvyys, myrskyn ankara raivo. Purkautuu tähdet, hautaantuu vallat, väet. Siltikin yli aikain säilyy kaiho. Katselmois sisintä, näet siellä leipää. Vihdoinkin leipää, raivoisasti leipää. Vain sinä, vain minä, vain leipää. Tämän ohikiitävän hetken kautta herkän yhteyden heittäytyen kuohuten, nyt kuiskaten leipää. Leipää, niin hyvää leipää. Sä toit mulle leipää. Sä olit mulle leipää. Nyt on elokuu ja minä olen leipää. Todella, me kaikki olemme leipää täällä studiossa. Tämä on myös yksi henkilökohtaisia instanssisuosikkeja, niin tämän niin kuin lyyrisen kauneuden vuoksi, mikä tässä
demon esittämässä runollisuudessa on. Tämä niin kuin, miten demoskene voikin olla näin monella tapaa eri taiteen osa-alueita yhdistelevä mediaformaatti. Tässä niin kuin oli samaan aikaan upeaa tietokonegrafiikkaa ja oikein sydämen kieliä kutkuttelevaa runoutta. Taideteos, kyllä. Ehdottomasti yksi kiinnostaisimpia instanssidemoja. Tämä on kyllä yksi elämäni demoista. Kyllä. Tätä minä itsekin joskus hiljaa itsekseni nukkumaan mennessä luen itselleni tätä leipäisää kertomusta. Mutta mennäänpä siitä seuraavaan. Ollaan leipäilty tarpeeksi ja siirrytään vuoteen 2018 10. sijalla. Finlandsfärjan 18 vai jumalauta. Let's go. Se oli yksi Ferjan entryistä ja sanotaanko, että olikohan tämä nyt sitten, mistä ainakin instanssien osalta alkoi tämä Ferjan hulluus. Näitä samanhenkisiä entryistä, tuossa mainittiin myöskin se niin kuin alkuperäistuotos, johon tämä perustuu, mutta tämän jälkeen näitä alkoi näkymään jonkun verran enemmän instansseilla ja muillakin partyilla. Joo, voin sanoa, että monen instanssin jälkeen on päässä soinut seuraavana päivänä tämä valloittava jingle tästä Ferjan demosta. No, mitä moiman nyt tuntuu? Onko Ferjan demot nyt oikeasti hauskoja? Me ollaan menossa ylöspäin tällä hetkellä, nyt niin lähemmästä 300 tällä hetkellä. Menossa ylöspäin. Ferjan on matkalla ylöspäin, ei alaspäin. Joo. Seuraava entry. 2016, Steadfast Pale, Ivory Laboratories. Ykkössija. Siinä oli hyvää meininkiä ja näyttävästi kriitit pudotettu loppuun printteihin. Jes, sitten kaivetaan historian arkistoja vielä vähän syvemmälle ja sieltä löytyy
Instanssi 2013, tästä on jo hetki aikaa. My Little Progress, tekijänä Rage Manifesto. Siinä oli pieni pränkki lopussa. Hauska vitsi. Tämä oli hauska. Kyllä, huumoria. Tämä on huumoria. Nämä on mukavia, nämä niinku ensimmäisten instanssivuosien, nämä niinku voittaja-entryt on tämmöisiä, ei nyt ehkä ihan ensimmäisiä demoja, mutta niinku hyvin tämmöisiä, okei, päätinpä itsekin kokeilla läpi nämä hauskimmat demoskene-efektit. Ja tosi hauskoja tuotoksia niistä on tullut. Ihan siis erinomaista. Instanssihan on aika sellainen opiskelijatapahtuma henkisesti lähtenyt liikkeelle, Linkki ry sitä järjestänyt. Niin Linkki Jyväskylä ry. Niin, ei tule sekoittaa joihinkin muihin linkkijärjestöihin. Ai että, se oli ilahduttava. Joo, oli kyllä. Hyvää energiaa. Kyllä, ja tämä oli tällainen 2013 is back, kun tämä nimi oli My Little Progress, mikä on hieno viittaus silloin pinnalla olleeseen animaatiosarjaan. En tiedä, mistä puhutaan. En ole kuullutkaan tästä. Joo, mennäänpä seuraavaan. Vuodelta 2013 toinen sija, antimateriaalikaasuvuoto, tekijänä Kahvikello.
Joo, tämä oli itselleni ainakin sellainen blast from the past. Tämä on aika varmastikin ensimmäinen niin kuin instanssi-demo, jonka olen itse nähnyt. En ollut 2013 vielä syntynyt instansseilla, mutta joskus noihin aikoihin järkättiin kaveriporukalla LANit, kahvin luona kahvikello, joka tämän on siis tehnyt. Ja siellä hän sitten ylpeänä esitteli, kuinka hän oli päässyt toiselle sijalle ja saanut hienon diplomin instansseilta tällä demollaan, jonka hän oli tehnyt. Ja oli siitä oikein ylpeä. Ja sitten minäkin ihastelin, että no onpas kyllä itse asiassa aika hienoa, kuulostaa kivalta tapahtumalta. Ja sitten me seuraavana vuonna lähdettiinkin porukalla sitten instansseille. Ja joo, 2014 muistaakseni olen syntynyt instansseilla. Joo, mä muistan, olin samoilla laneilla ja varmaan myös itsellä ollut vaikuttava tekijänä sille, että on instanssille päätynyt sitten 2014 myöskin ekaa kertaa. Yes, ja tässä on myöskin erinomainen Star Trek-viittaus tässä Entryn nimessä. Sitten seuraavaan Entryyn. 2010, nyt ollaan aivan täällä arkistojen pohjilla, ja täältä tulee Mögylööri, tekijänä Rage Manifesto. Rage Manifesto presents demo called Mögylööri Very Special Effects. No niin, ja siinä on sitten noita greetingsejä. Ja seuraavaksi soitetaan viulua. No niin, ja sitten vielä encore koko setistä. Se oli toden totta Mögylööri. Se oli sitä parasta, mitä moderni tietokone pystyy tekemään. Ainakin 2010 oli.
Wow. Se oli jotakin. Siis aivan ehdottomasti instanssi kerta toisensa jälkeen pääsee yllättämään sillä, että mihin kaikkeen tietotekniikka pystyy. Siis mua eniten hämmentää tossa toi kuutio. Siis miten sen saa näyttää tuolta? Se on... Mun aivot ei pysty käsittelemään, mitä siinä tapahtuu. Se on todennäköisesti niinku vaikeampi saada näyttää tolta kuin kuutiolta, että niinku pointsit siitä. Mä tykkäsin tästä kuutiosta myös. Se oli varmastikin artistinen valinta. No niin. Ja that's all, folks. Siinä oli kaikki Best of Instanssi-demot. Me olemme jonkin verran aikataulusta jäljessä, aika lailla tunnin, mutta ei anneta sen häiritä, nimittäin seuraavana on sitten Best of Summamutikka. Ja sen jälkeen tulee sitten aivan uusia ennennäkemättömiä entryjä meidän etäkompossa. Ja otetaan pieni tekninen tauko, vaihdetaan vähän istujia tässä penkeillä, suoritetaan pienet huollot. Mitähän mä sanoisin? 10 yli. Voitaisiin aloittaa sitten Best of Summamutikka. Nähdään siellä.
drifting fantasy. I see you, baby, racing all night long. You're looking sexy, going to my heart. Those other drivers, losers, they gave up on trying, might as well ignore them. See what I can do, steering to you. You know that it's true. In the night we ride alone. Do you know that I'm here? Will you shift into gear? I want your magic in my hands. My heart is racing for your love. I'm trying to catch up to you. I'm speeding towards magic touch. The chase is spilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy. Get me wrong. I'm feeling something, I will never stop. Look at my motor, honey. Feel like my engine hot and full of power. My heart's in motion, steering to you. You know that it's true. In the night we ride alone. Do you know that I'm here? Will you shift into gear? I want your magic in my hands. My heart is racing for your love. I'm trying to catch up to you. I'm speeding towards magic touch. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy. Magic touch. The chase is thrilling and I want your heart for me, my baby. Girl, you are my drifting fantasy.
business now and forever. It's Santa here. Ho ho ho, business now and forever. Tervetuloa Instanssi-studioon. Odotamme tässä innolla pian alkavaa Best of Summa-mutikkaa ja meillä on täällä studiossa jälleen uusi vieras. Haluatko kertoa ensiksi kuka olet ja miten päädyit ensi kertaa instansseille? No minut ehkä voi assosioida leipään, että jotkut sanoo, että tässä nyt on se leipäjäbä. Ja handlet on vähän semmosia vaihtuvaisia. Kutsu minua vaikka Leipis nimeltä. Leipis, toi on hyvä, mä tykkään tosta. Mutta miten päädyin instansseille, niin ensimmäiset instanssit 2010, joskus lokamarraskuun siellä hyhmäisissä, märissä, mustissa keleissä. Valopilkkuna ensimmäiset instanssit Ilokivessä, Linkki Jyväskylä ry:n pitämänä. Ja instanssithan oli periaatteessa vaan sellainen päivityssetti Linkin laneihin, mitkä oli asia. Ja silloin alkuvuosina olin mukana tekemässä instanssia, synnyttämässä sitä toteen. Wow. Joo, okei. Se tosiaan, niin kuin mainitsit, niin sinut on assosioitu hyvin voimakkaasti jopa niin kuin tähän leipään kaikista mahdollisista elintarvikkeista, joihin ihmisiä saatetaan assosioida. Niin haluatko kertoa vähän lisää siitä, että mistä tämä leipäjuttu sai alkunsa?
ensin yhden sanan vastaus. Instanssista. Kuinkas muutenkaan. Ja tämähän tapahtui vuonna 2015, kun Instanssin demokompassa oli tällainen entry nimeltä Leipajae, mikä oli semmoinen omanlaisensa kötöstys. Ja eipä siitä niin kuin silloin sen ihmeempää ja sen kummempaa, mutta sitten se alkoi elää omaa elämäänsä, se leipäjuttu. Ja selvästi niin kuin löytyi tämmöinen suoni, että leivälle oli kysyntää. Ja siitä se vähän sitten lähti. Myönnän itsekin olleeni hyvin vaikuttunut näistä varhaisista leipäentryistä ja en muista tarkalleen minkä niistä jälkeen, mutta jonkun leipäisen instanssin inspiroituneena sitten tein tänne Telegram-viestintäsovellukseen sellaisen stickerpackin, joka sisälsi vain kuvia leivästä. Ja täysin minusta riippumattomista syistä tämä päkki saavutti valtavan suosion erään nimeltä mainitsemattoman kaupungin nimeltä mainitsemattoman tietoteekkarikillan chatissa. Ja tämä leipäkaos ja spämmi, vaan niin kuin, josta ihmiset hullaantuivat, meni niin pitkälle, että tapahtui niin sanottu leipägate, jossa leivän postaaminen yksiselitteisesti kiellettiin tähän Telegram-ryhmään. Ja siitä ruvettiin jakamaan bännejä. Ja edelleen tänäkin päivänä niin kuin on vähän semmoinen tabumainen asia tämän leivän ympärillä vallitsee kulttuurissa siellä. Ja se valtaosa ei tiedä, että tämä liittyy millään tavalla instanssiin, mutta siitä tuli tämmöinen uudesta juuresta leivottu meemi sitten sinne suuntaan. Joo, no kysytään tähän väliin, että mikä on sun lemppari kompoinstansseilla? Pakko vastata rehellisesti, summamutikkahan se on. Joo, summamutikassa on nähty paljon sun tekemiä entryjä, usein ollut semmoisia live-esityksiä myös. Ja ehkä viime vuosina on korostunut tämä niin kuin, ihmiset ovat tehneet semmoisen havainnon, että summamutikka-entryt alkavat olla aika pitkiä ja sinuakin on ehkä syytetty tällaisesta hyvin pitkistä summamutikka-entrystä, niin onko sinulla jotain sanottavaa tai mielipidettä tähän pitkien summamutikka-entryjen skandaaliin? No, jos ajatellaan, että summamutikassa kyse on niin kuin maksimaalisesta hämmennyksestä, niin en mä tiedä, mun mielestä voi olla ihan validi lisäys kompon sääntöihin, että jos entry vaan kestää ja kestää ja kestää, niin esiintyjän saa poistaa lavalta. Se on ehkä ihan hyvä idea. Viime vuonna itse asiassa kokeiltiinkin tätä esiintyjän poistamista lavalta. Mä muistan. se osoittautui ihan toimivaksi tekniikaksi ja Kyllä. Voidaan soveltaa varmasti jatkossa myös lisää. Joo. Mikä olisi sitten niin kuin paras instanssimuisto? Parhaat instanssimuistot liittyy kyllä hämmennykseen. Mm-hmm. Ja yksi, mikä teki lähtemättömän vaikutuksen, muistaakseni instansseilla 2012, kun Nosfe kutsuttiin pitämään demoaiheinen setti kautta esitelmä. Ja sitten Nosfella oli semmoisia hyviä nostoja, hyviä demoja. Sieltä jäi erityisesti lämmöllä mieleen. Ja en ollut sitä aikaisemmin kokenut enkä nähnyt, mutta sitten koin ja näin sen. Vati vai iso? Ai että, se on yksi entryistä, jotka se muistan. on yksi entryistä. ja sitten instanssi 2020, Sorsien synkät salaisuudet, summamutikka entry. Kyllä, iski tajuntaan ja iski kovaa. Se on paljon ajatuksia herättänyt entry sekin. Okei, no nyt kun päästään näihin sorsien synkkiin salaisuuksiin ja vateihin ja muihin tällaisiin lennokkaisiin asioihin, jotka saattaa
tavallista tallaajaa hämmentää, niin kuinka sinä selittäisit kenen ulkopuoliselle kaverille, että mistä instanssissa oikein on kyse? No joo, sitä on kauhean vaikea sanoa. No, niin kuin varmaan jokainen haastateltava tähän mennessä on sanonut, digitaaliset taiteet on siellä keskiössä. No millä digitaalisia taiteita tehdään tietokoneella? Ehkä mä tiivistäisin sen jotenkin silleen, että instansseilla laitetaan tietokoneet tekemään siistejä juttuja. Sulle ja mulle, meille kaikille. Toi on hyvä. Tuli tässä mieleen, että joo, paljon on puhuttu digitaalisesta taiteesta, mutta on huomion arvoista, että muun muassa sinä olet myös tuonut hyvin voimakkaasti instansseille digitaalisen taiteen lisäksi myös elintarvikkeet keskiöön ja suorastaan parrasvaloihin. Jonkin verran myöskin ehkä tapahtumapaikan lattialle. Okei. Sitten kysymyspatterin viimeisiä viedään. Ovatko leipädemot oikeasti hauskoja? No tämähän on vähän sama kysymys kuin Färjan kysymys. Onko Färjan demot oikeasti hauskoja? Ja jos ajatellaan Färjan ja jos ajatellaan leipää, niin onhan ne nyt hauskoja. Ja niissä on tavallaan se niin kuin 4K-intro-ilmiö, mutta ei teknisessä muodossa, vaan niin kuin konseptimuodossa. Färjanin eri ulottuvuudet. Millä kaikilla eri tavoilla Färjan voi ilmetä? Millä kaikilla eri tavoilla leipä voi ilmetä? Joo, mä tykkään itse asiassa, toi oli mun mielestä tosi hyvin ja niin kuin aika filosofisesti sanottu, että meillä voi olla niin kuin tällaisessa kilotavuissa mitattavassa tietomäärässä asetettu rajoite demolle, mutta sitten meillä voi olla myös jossain tämmöisessä Platon ideamaailmassa ideayksiköissä asetettu rajoite demolle, että sen täytyy sisältää tämä rajallinen määrä ideoita, leipä, Ruotsin laiva, ja nämä pitää ilmentyä jollakin essentiaalisella tavalla, eikä siinä saa olla liikaa muita ideoita. Tämä on itse asiassa tosi hyvä. Tästä voisi tehdä kompo. Mä voin kuvitella sen baseballin määrän nyt. Oi. Okei, no haluatko lähettää vielä jotakin terveisiä ennen kuin ruvetaan katsomaan summamutikkaa? No joo. Erityisesti haluan lähettää terveisiä kaikille, mutta vielä sen lisäksi spesiaalisti terveisiä Sveitsiin ja terveisiä Korsoon. Terveisiä Sveitsiin ja Korsoon. Sitten tuottaja, onko meillä summamutikkaa valmiina? Anna meille jokin merkki. Okei, vielä ehkä hetken aikaa voimme tässä aikaa ostella. No mitä mieltä olet rapuvitseistä? Mehän päästään näille samoille filosofisille ulottuvuuksille rapuvitsienkin suhteen, millä eri tavoilla rapuvitsit voivatkaan ilmetä ympäristössämme. Toi on hyvä pointti. Rapuvitsissä kyllä niinku siinä myöskin se rakenne on niinku se, mikä toistuu. Et ehkä niinku, sanotaan leivät, no Ferjanissakin on se klassikko rakenne, mutta sitä on ruvettu aika paljon rikkomaan. Se on vapautunut siitä niinku alkuperäisen entryn hyvin rajoittuneesta tästä niinku ohjauksesta ja lähtenyt ihan laukalle, mutta rapuvitsit on niinku hyvin essentiaalista. Se jopa niinku tunnistettavina piirteinä rapuvitsille pidetään sitä, että se noudattaa sitä samaa rakennetta. Siinä on se koulu, opettajat, oppilaat ja kellään ei ole saksia, papparaa. Mutta sitten tämä rakenne voidaan toteuttaa tosi minimalistisilla ja toisaalta tosi pitkälle venytetyillä tavoilla. Miten se olisi rapuvitsikompo? Sellainen on itse asiassa järjestetty. Ai jaa. Joo, se oli silloin koronakaranteenin aikaan etäinstanssissa oli rapuvitsikompo. Ja en muista kuka se voitti, mutta se voitettiin rapuvitsillä. Erinomaista. Siellä itse asiassa mainittiin tuolla chatissa Rapukoira Roy, joka kieltämättä, kun rapuvitseistä puhutaan, niin on syytä mainita myös Susikoira Roy-vitsit, jotka ovat vähän
samankaltaisia genreltään. Tietenkin Susikoira Roy on ehkä enemmän freeformi kuitenkin siinä. Lähdetään monesti ties kuinka moisille aasin silloille, joista sitten lopulta päästään jonkinlaiseen roi riimittelyyn. I need more of the Jurassic Park pinball machine in my life. Niin me kaikki tarvitsisimme oman Jurassic Park-teemaisen pinkiponkimasiinan autotalliimme, jotta voisimme sitä ilolla kuunnella. Siitä on ihan vahingossa muodostunut tällainen niin kuin instanssi-ikoninen äänimaailma siitä. Ja mä veikkaan, että tällä hetkellä kaikilla kuulijoilla soi päässä tämä hyvin tunnistettava melodia. It's a baby T-Rex. Chatissa kysytään myös, että tuleeko instansseille 2026 tätä ikonista pinball-masinaa, ja no en voi sitä kahvin puolesta luvata, mutta veikkaan, että todennäköisesti. No niin, miltäs tuottajan puolella näyttää? vielä pyydetään hetki säätöaikaa. Summamutikka herättää hämmennystä täällä studion puolella. No joo, mikä on sinun mielipiteesi magnetismin tietokonekerhosta? Magnetismin tietokonekerho on hyvin tuntuu siltä, että se on aika laaja käsite ja monialainen yhteenliittymä. Joo. En itse kyseisestä kerhosta tiedä yhtään mitään, mutta olen kuullut, että siellä on hyvin laajat harrastekerhomahdollisuudet siellä niin kuin organisaation sisällä. Ja tuottaja näyttääkin ehdottavan, että voitaisiin katsoa tämmöinen välipiirretty välivideoita, muistorikkaita videoita vanhoilta instansseilta. Laitapa sieltä joku hyvä pyörimään. Magnetismin pingviinikerho. Joo, meillä on hyvät harrastelijamahdollisuudet tuolla magnetismissa. Vapaa-ajan kerhoja löytyy monta. Ai! Huomatkaa, että näissä on stereo myös näissä. Mihin kaikkeen TuxPoint pystyykään? Onko kukaan testannut, siis mitenköhän TuxPointissa, toimiiko siinä kunnolla niinku surroundi? Voitko sä niinku oikeesti vaan silmät kiinni piirtää ja sä vaan äänestä tiedät, missä sun kursori menee? TuxPoint-integraatio salivaloihin. Siinä olisi kyllä summamutikka-projektia. Se on avoin ohjelmisto, että kyllä sinne voi päivityksiä tehdä. Sinne sitten vaan TuxPointin repoon pull requestia, että joo, tehtiin tämmönen ominaisuus, että tätä sovellusta voi nykyään käyttää tuolla eräillä jyväskyläläisillä demopartyilla niin, että se vilkuttaa valoja. Myrskyn ankara raivo iski sieltä. Jokohan se riittää. Voi ei. Kohan se riittäisi. Ei, älä tee sitä. Ei.
Voidaanko me katsoa seuraava sillä aikaa? Sillä printerillä nimittäin kestää myös. Se on aika hias. Se on printattu. Se on... Joo, mennään seuraavaan. Tervetuloa takaisin studioon. Siinä oli traumaattisia hetkiä menneeltä instanssilta keskeltä pimeintä aamuyötä. Tarkkaavaiset katsojat huomaa heti, että äsken näimme yhden värjäneistä. Totisesti yhden värjäneistä, mutta tarkkaavaiset katsojat tietävät, mitä kuvasta puuttui. Jotain keskeistä, jotain mikä on värjäneen syvässä olemuksessa. Auringossa ei ollut varjoa. Olin tulossa siihen, että tämä on mielestäni teknisesti ottaen ensimmäisen Ferianin jälkeen vasta Ferian-verseen tullut ominaisuus, varmaan toisessa Ferianissa tämä auringon varjo. Mutta se on kyllä sen jälkeen, sen suosio on ollut räjähtävä ja siitä on muodostunut keskeinen osa tätä niin kuin Ferian kaanonia suorastaan. Joo, tosiaan tuosta äskeisestä videosta siinä ei näkynyt sitä, että mä olin ihan siinä kajari edessä, siellä niin kuin lavan edessä tätä juontamassa, ja kun se salama sieltä jysähti, niin mä niin kuin about tipahin lattialla, se oli ihan hirveetä. Siis, mä vieläkin ottaa selkärangasta saakka, kun mä kuulen ton äänen, se on ihan järkyttävää. Lopullinen trauma. Kyllä, se on jäänyt kyllä syvälle selkärankaan, mutta... Nyt meillä on Best of Summamutikka. Tämä on parasta, mitä instansseilla on. Ja ensimmäinen parhaista instanssi Summamutikka-entryistä, joka Raati on valinnut, viime vuoden 2024 instanssin salatut rikokset. Toisella sijalla katkerasti, ei aivan voittaja, magnetismin etsivä toimisto ja Instanssi Organizers yhteistyössä. Minun nimeni on Hercule Papy. Minä olen yksityisetsivä. Tässä on minun CV. Olen tehnyt pitkän ja ansiokkaan uran, mutta vastoin yleistä arhaluuloa en suinkaan ole ruotsalainen, vaan norjalainen. Saatte miettiä, miksi olen kutsunut teidät nyt tänään tänne. Ja syyhän on se, että muuan eräs mies pakesi minun selvittämään joitain instanssia historiassa vaivanneita mysteerejä. Minun on valitettavasti kerrottava teille, että Instanssi Organization ei ole aina ollut teille täysin rehellinen. Monia instanssilupauksia on rikottu. Kolmas instanssin rikkoma lupaus. Osallistuja äänestävät voittajat. Onko todella näin? Meidän nyt kaivaa historiaa hieman kauemmaksi. Ja tiedän, että jotkut tässä salissa tuntevat kohta piston sydämestään. Nimittäin 2015 muotomuodolla Donna Combo. Kyseessä oli ensimmäistä kertaa instanssin historiassa, kun järjestettiin kuvan käsittelykombo. Eli kuvan käsittely oli joitakin valmiita kuvia, joita piti käsitellä Photoshopilla, Gimpillä tai muulla vastaavalla työkalulla ja tehdä siitä sitten ensin. Kombo oli järjestetty yhteistyössä aivan ihan upean Madame Donnan kanssa, joka malli toimitti instanssille näitä kuvia muokattavaksi. Ja sopimuksessa oli sanottu myös, että tämä instanssin voittajateos sitten julkaistaan Madame Donnan
Facebook-sivulle. No, siinä kävi sitten sillä tavalla, että Kompo ei ollut kovin suosittu. Siihen tuli vain 4 entryä. Entry-aikaa vähän pidennettiin jopa siinä toivossa, että saataisiin lisää entryjä, mutta niitä ei saatu. No, Kompo pidettiin entryt herättivät navun rekotuksia ja muita reaktioita. Ihmiset äänettivät, menivät nukkumaan aamulla selvisi tulos. Ja voittajat siis selvisi. Tämä teos. Okei, ei siinä mitään. Kompo ei aina ole suosittu. Ja voittajakaan ei sitten välttämättä ole aina toivotunlainen. Mutta tämä sitten voitti ja se näytettiin Madame Donnan Facebook-sivulla. Mutta jokin kävijöitä vielä vaivasi. Moni miettii tällöin, että enhän minä tätä äänestänyt. Ja pitkällisen tutkimuksen jälkeen voi sanoa, että nämä epäilykset eivät ole turhia. Minulla on hallussani ennen näkemätöntä todistusaineistoa, joka kiistattomasti osoittaa, että Instanssi Organization on syyllistynyt vippiin. Kompomaatin admin-paneeli. Se paljastaa aivan ilmiselvästi selvällä piste-enemmistöllä voittajateos oli nimeltään Donna la Moima. Eikä suinkaan Molla Merenneiko. Jokin ei nyt täsmää. Se tarkoittaa sitä, että todellinen Molla la Donna Kompon voittaja oli tämä teos. Miten on sitten mahdollista, että tässä diplomissa selvästi seisoo toinen sija? Tämä tapaus on kaikessa hämmentävyydessään hyvin haastava. Mutta jotta voimme päästä tämän perille, meidän täytyy ajatella kuin rikollinen. Tässä kohtaa täytyy muistaa tämä Madame Donnan kanssa tehty yhteistyötili tästä Facebook-sivusta. Ja jos nyt kompojärjestäjänä tätä kuvaa katselen, niin mitä ainen kaunis Madame Donna ajattelisi, jos hänen täytyisi Facebook-sivulleen postata tämä hirvi kuva hänen kaunista fashadesta. Se ei vain yksinkertaisesti käy päinsä. Meidän on valittava jokin toinen entry. Tai niin te varmasti ajattelitte. Ja luulitte, ettei kukaan huomaisi. Mutta minä, Hercule Papy, huomaan kaiken, en ikinä luku. Ja suurella älylläni olen ratkaissut tämänkin mysteeri. Olen saanut teidät nyt satimeen. Ja voin kertoa, että skenepoliisille on ilmoitettu teidän rikoksistanne. Ja te tulette saamaan ansionne mukaan. Mutta instanssin rikokset eivät lopu tähän! Ovat aina liian pitkiä! Tervetuloa takaisin studioon. Siinä tosiaan puhuttiinkin aiemmin siitä, että summamutikka-entrit alkavat olla vähän pitkiä ja kompot alkavat venyä. Olimme tässä tapauksessa myös vähän editoineet lyhyemmäksi tätä alkuperäistä pituudestaan, mutta tässä myös demonstroitiin hyvin tätä esille noussutta menetelmää, jossa esiintyjä voidaan poistaa lavalta, jotta entry saadaan joskus loppumaan. Ja seuraavana levylautasella meillä on ykkössijan tuossa samassa 24 instanssissa voittanut Spiral Life, Rastaman. Terve instanssi.
Minä olen oskiloskooppi. Mallia Kenwood Trio CS1562A. Alan olemaan jo melkoisen vanha laite. Takapuolessani on syntymämerkki, josta käy ilmi, että minut on luovutettu ensi kotiini heinäkuussa 1979, joka tekee minut vanhemmaksi kuin Commodore Amiga 6 Nepa tai VIC-20. Minä taas olen Molli. Minulla ei ole oikein mitään tekemistä tämän demon kanssa, mutta koska komposäännöt sanoivat, että kissat ovat sallittuja, niin ajattelin tulla pyörähtämään tähän, vaikka jos saisi palvelijalle, niin lisää pisteitä tämän myötä. Tämä tässä on Renoise Tracker, musiikkiohjelmien aatelija. Olin kuullut läppää tuolla, muut puhuivat, että oskiloskooppidemoissa ei nykyään enää ole sitä itse biisiä, mikä ohjaa sitä oskiloskooppia, joten ajattelin kokeilla, miten tämä homma toimii, ja tein sitten biisin, jolla sitten piirtelen tuonne kuvioita. Greetingsit menee Accessionille, Chaos Radiolle sekä erityisesti Laamalle, joka lahjoitti mulle joskus vuosia sitten nämä kaikki plugit tähän laitteeseen. Täältä mun ikuisuusprojektia varten, tää on taas yksi näitä projekteja, mitkä sitten suoritetaan joskus ja nyt oli se aika. Mutta sitten itse asiaa, en tiedä miten saa nauhoitettua, tämän pitää varmaan kameralla toi kuvata pimeällä tossa noin, mutta tämän demon nimi on Spiral Life, vähän niin kuin visioin tollasta spiraalin elämää. Hit the road, Jack.
Tervetuloa takaisin studion puolelle. Siinä oli 24 voittaja Spiral Life. Hieno oskiloskooppi. Demohtava. Joo, Aivan älyttömän solidi. Ja oskiloskooppihan on tämmöinen niinku oikein viimeisen päälle perinteikäs Wild Demo-alusta. Et jos summamutikoita ajattelee, että summamutikka on vähän niin kuin kauniit ja rohkeat, niin tämä on ehdottomasti siellä kauniit kategoriassa. Joo, se oli aika hyvin sanottu. Seuraava entry lieneekö se kaunis vai rohkea? Se selviää. Taitaa olla näitä rohkeita entryjä. Tämä on Komedia-levy volyymi 1. Vuodelta 2023 tekijänä Humor Veikkoset. Itsehän olen ollut suuri huumorin ystävä lähes lapsuudesta asti. Siinä 40 vuotta sitten, vähän ennen kuin tulin ulos kohdusta, kuulin ekat vitsini, mutta silloin koin ne vielä liian vaikeiksi ymmärtää. Myöhemmin olen sillain oppinut ymmärtämään, että huumori voi olla ihan hauskaakin. Ja se on auttanut sillain niin kuin elämässä eteenpäin. Että kun on ollut vaikeuksia, niin on huomannut, että kun kertoo hauskan vitsin, niin kaikki se paha, mikä on myllertänyt siellä sydämessä ja sielussa, niin kyllä se jollakin oudolla tavalla se on uudenlaisen asentoon ja näin sen uudesta perspektiivistä. Ja tässä matkalla tänne, kun olimme tulossa tuolta Päähesoista tänne Jyväskylään, niin saimme sitten ajatuksia, että kyllä meillä on niin paljon oli yhteistä ihmisen kanssa siellä takapenkillä, että kyllä jotenkin huumori tuntuu olevan sellainen asia, mikä yhdisti meitä. Että se on ollut sellainen meille kaikille ollut siellä lapsuudesta asti sellainen tosi suuri juttu. Että kun se joku kertoo vitsin, niin yhtäkkiä huomattiin, että me kaikki hymähdettiin. Ja se liikahti sydämessä semmoinen niin tosi iso semmoinen niin palanen, että ei, tämä on jotenkin, mikä pitää vaan niin jakaa muille. Että tämä niin huumorin salaisuus, sillä että kaikki muutkin tietäisivät, että maailmassa on tällainen aivan uskomattoman ihana asia kuin huumori. Ja meillä onneksi oli tällainen jumalauta multimediayhteisön alajaosto Humor Veikot, jolla päätimme, että nyt toteutamme sen suuren lahjan demoskeneelle ja koko ehkä ihmiskunnalle. Julkaisemme ensimmäisen vitsilevymme. Ja uskokaa ja älkää, se on tässä. Me keräsimme monta vitsiä, jotka ovat mielestämme meidän parhaita vitsejä, mitä olemme kuulleet. Olemme tehneet tässä tällaisen niin kuin, siivon version, eli pitäisi suurin piirtein kaikille, myös alaikäisillekin, olla sopivaa materiaalia. Jos tulee liian roisia tekstiä, niin suosittelen, että peittää sitten korvat kämmenillä. Mutta tästä voitaisiin kuunnella jonkinlainen vitsi ja ehdottaisin, että niin yleisö voisi vaikka valita, että mikä vitsi kuunnellaan tästä näin. Kettuvitsi. Kettuvitsi kuunnellaan. Missä se täällä on? Puolessa. Siellä on kettuvitsi. Meillä on yllättävän paljon eläinvitsejä. Me tykätään eläimistä, olemme sillä tavalla punavihermädättäjiä. Miksi kettu varasti sudelta ruokaa? Ettei mene hyvää ruokaa hukkaan. Olisikohan yleisöllä sitten vielä lisää vitsitoiveita? Samaani vitsi. Ja se olisi varmaan semmoinen, minkä voisi jättää viimeiseksi. Kekkonen. Kuunnellaan Kekkosvitsi. Jos Urho Kekkonen eläisi, minkä nimistä TV-ohjelmaa hän katselisi mielellään? Ajankohtaista Kekkosta.
Ai, rapuvitsi. Niitä ei ole kuultu vielä tänään, niin kuunnellaan yksi rapuvitsi tähän kohtaan. Rapukoulussa rapuopettaja kysyi rapuoppilailtaan, onko kenelläkään saksia. Yksikään käsi ei noussut. Naks, naks. Oma suosikkini on täältä ehkä tuo hai-vitsi. Kuunnellaanko hai-vitsi? Miksi hai ei voi olla taksikuski? Koska silloin se olisi liikenteelle haitaksi. Onko toiveita vai siirrymmekö shamaanivitsiin? Limbo. Hävisin limbokisan. Pidin rimaani liian korkealla. Vangilla oli karatessa musta vyö. Eiköhän tämä oikeasti ala riittää. Shamaanivitsi kuunnellaan sitten. Nyt riitti, sanoi shamaani. Miten HDMI sanotaan suomeksi? BVTCU. Siinä oli huumoria kerrakseen ja jostain syystä vielä hirveä blast from the past. Fyms BVTCU Pögifkvien muodossa. Joo, olen itsekin ollut eräänlainen huumorin ystävä nuoresta iästä alkaen. Tämä lämmitti mieltä tämä entry suurenmoisesti. Niin, pitääkö lisätä listaan summamotiikassa kauniit, rohkeat ja jyymärin huiskuttajat. Kauniit, rohkeat ja hauskat. Sitten seuraavaan entryyn. Samalta vuodelta voittaja demo Broadcast Graphics, Lisko.
Tämä oli mun mielestä ehkä kaunis ja rohkea, että mikä tämä nyt oli tämä, millä sitä pyöriteltiin, se oli joku niin kuin aika obskuuri analogitelevisio 3D-grafiikka generointipalikka. Jotakin todella rohkean obskureja. Mutta erinomaisen hieno entry siitä saatiin kuorittua. Joo, sitten seuraava entry tällä listassa. Paljon puhuttu sorsien synkät salaisuudet. Me olemme sen verran aikataulusta jäljessä ja tämä on aika pitkät kalvosulkeiset, niin emme sitä ainakaan koko muodossaan katso, mutta kunnia maininta ehdottomasti. Tämä on instanssin muistetuimpia summamutikka-entryjä hyvässä tai pahassa. Ja hyvin informatiivinen. Olen itsekin oppinut paljon tästä. Ja eikö vaan diat löydykin kompomaatista? Taitaa muuten löytyä. Sitten katsotaan tässä vaiheessa 2017 instansseilta vähän taas pidemmän ajan takaa. Kanava Sigma voitti ykkössijan. Kanava Sigma. Jokainen itseään kunnioittava elokuva alkaa räjähdyksellä. Sitten vähän demoefektejä reaaliajassa. Vesi on hyvin yleinen elementti. Varsin yleinen scrolleri. Ja loppuun voikin sitten lisätä kaikki ylimääräiset effut. Hei kissa, tee tynnyrikierre. Moi sukka. Mikä eilät noin? Iloinen. Mäkin haluun. Tulkaa kaikki katsomaan geneeristä lasten ohjelmaa. Meillä hauskaa on. Terve. Terve. Hei, mitä se geneerinen oikein tarkoittaa? No geneerinen, se tarkoittaa sitä, että on huisin hauskaa. Ja taas on kaikki lusikat likaisia. Ei, pakko pestä tästä. Voi per... Tervetuloa takaisin studioon. Tämä on Kanava Sigma ja katsot instanssi illan huumaa tänä lauantaina. Joo, ja paskuuden standardikäsitteelle täytyy antaa isot propsit siitä, että he tekivät sen, mitä tekotuotanto ei tehnyt. He toimittivat 4. kanavan.
Kiitos siitä paskuuden standardikäsitteelle. No niin, löytyykö meidän kaukosäätimestä enemmänkin kuin 4 nappia? Kyllä vain. Instanssi 2020 tultiin takaisin lähemmäs nykyaikaa. Ensimmäinen sija, Prescope by Florist. Siinä oli taas oskiloskooppi Entry. Joo, jälleen kerran ollaan vahvasti siellä kauniit entryt päädyssä ja
Tämä toimii taas hyvänä muistutuksena siitä, miten täydellinen Wild Demo-alusta oscilloskooppi on. Se on erinomainen. Siinä se on riittävän outo, että se tuo niinku semmoisen mielenkiintoisen, mutta sitten se kuitenkin taipuu aika monenlaiseen. Ja sitten just se, että samalla se ääni, mitä kuunnellaan, on se, mikä visualisoituu tietyllä tavalla siinä ruudulla myös. Se on mielenkiintoista. Joo, tuo on muuten hyvä pointti, että osa tuosta taianomaisuudesta tulee varmaan siitä. Näet mitä kuulet, kuulet mitä näet. Kyllä, se on multimedian synergia. Yes, ja seuraavana 2016 Korte Bend EP Hohner PSK 25, tekijä Ramdom. Laitanko vielä louvaita vähän lisää? Ja laita se, että saa sen jutun. Mitä vittua? Laitoit sä jotkut oikosulkuun pysyvästi vai? Ei, kuunnella. Se ottaa väärinpäin ja sampleja. Mitä Nyt se kuoli sitten. Ei vittu, toivottavasti se ei kuollut. Oli aikamoinen kuolinkamppailu kyllä. Mitä vittua? Ei kun saatana. Lähtikö se juotos irti? Pistä se kolmi päälle. Joo. Vittu tää on tehoton tää kolvi, saatana. Oota puoli tuntia. Vittu! Vittu! No, ei mitään. Vitu hölmön näkö. Toi on jännä toi, miten toi tulee toi. Pitää olla helposti. Älä! Miten sattuu äsken ääni? Mitä Jarkko siellä oli? Se oli demo loppupuolella ja sen jälkeen. Onko se demo ollut suorassa? En mä edes tiedä. Mun mielestä mä yhdistin nää.
Siinä oli musisointia yllin kyllin. Joo, ja siis vitsi tuo on tarttuvaa tuo riemu. Kyllä. Kun soitin vaan niin tarjoilee uusia yllätyksiä. Joo, muistaakseni ainakin jotain iteraatiota tästä sörkittiin joskus ihan livenä instansseilla. Ja taisi päästä erääseen Vikkelän musiikin entryyn myöskin esiintymään tämä äskeisestä tuttu Soundscape. Soundscapeista puheen ollen siis Höhner PSK 25. Ihana tuo mallikoodi. Mutta mä tunnistan noista soundeista, että eri kuorilla, mutta samoilla sisälmyksillä on Casio Tone CT370. Oo. Mainiota. No niin, sitten katsotaan instansseilta vuodelta. Din. 2016. Toinen sija. Suuri hämmennys. Tämä on nyt sitä hämmennystä, jota Summan mutikassa on lähdetty hakemaan. Moi. Mulla oli tällainen idea, että mä olisin ulkoistanut tämän mun Summamutikka Entryn, mutta sitten se vähän tässä meni pieleen se suunnitelma, joten mä nyt sitten tein ihan itse tällaisen entryteoksen. Tässä on luvassa suuri hämmennys. Siis mä lähetin tämän YouTubeen, mutta YouTube käänsi sen. Sen kuuluu olla näin. Eli se on nyt entistäkin hämmentävämpi. Nimenomaan. Tervetuloa hämmennettyyn studioon. Mä erityisesti hämmennyn siitä, että tuo kattila oli tuossa niinku kylellään, mutta se keitto pysyi siellä kattilassa. Totta muuten. Tätä en olekaan aiemmin osannut ajatella. Olen ollut liian hämmentynyt tästä niinku primääri-hämmennyksestä. Tämä uusi sekundäärihämmennys on jäänyt minulta täysin huomiota. Kuten näemme, sija 2 osoittaa sen, että hämmennys oli hyvin perustavanlaatuinen, perinpohjainen ja toimiva. Mutta eikö se mene niin, että täytyy hämmentää, ettei pala pohjaan? Niinhän se menee. No niin, sitten seuraavaksi tapahtuu seuraavaa, että tässä oli parhaat poiminnat menneiden vuosien Summanmutikoista tähän hätään, ja seuraavaksi me siirrymme sitten aivan uunituoreisiin, upouusiin, ennen julkaisemattomiin Summanmutikka-entryihin, jotka meille on toimitettu tässä kuluneen viikon aikana. Eli nyt alkaa etäsummanmutikka-kompo, ja sieltä voisi jollain käsimerkillä meidän tuottajamme näyttää minulle, että montako minuuttia tarvitaan armon aikaa.
Tulkitsen, että tämä tarkoittaa, että 1 minuutti. Joten siirrymme 1 tai useamman minuutin pienelle tauolle, jonka jälkeen ruvetaan katsomaan näitä upeita uusia entryjä.
to get across the finish line. No one believed in me, I was alone. I vowed to show them when I think and roam. Now that I am the man they wish that they could be, they see me erased with looks of jealousy. I'm overtaking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. I'm overtaking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Tervetuloa takaisin Instanssistudioon. Seuraavaksi meillä alkaa huisin jännittävä etäsumma mutikka aivan uusilla ja uunituoreilla entryillä. No, mikä fiilis studiossa? No, ennen näkemätöntä hämmennystä luvassa. Odotan erittäin innolla tästä näkymätöntä hämmennystä. Ihmiset ei tiedä, että ne on ilmestynyt ihmisiä, kun se ei näy tuolla. Joo, kamera on hieman väsähtänyt, joten voitte kuvitella, että suumme liikkuvat ja olemme sillä eloisia ja meillä on hauskaa ja mukavaa. Ja nyt siirrytään etäsumman mutikka kompoa kohti ja jännityksellä odotamme, mitä sieltä tulee. Kuinka tämän kompon voittaja ratkaistaan, emme tiedä. Äänestystä ei oikeastaan järjestetä, niin kuin viimeaikaiset maailman tapahtumat ovat osoittaneet, demokratian aika on ohitse, joten katsotaan nyt selviääkö tästä voittajaa ollenkaan. Mutta kompo on ja entryä on, joten ei muuta kuin katsomaan, mitä meille on lähetelty. Ensimmäisenä The Bounty, tekijänä Vurpo. 367 tavun PNG-tiedosto. Tämä studiokuva on tiellä. Mitä siellä on? Näyttäkää se jotain. Pikseligrafiikka ei näy oikein. Tekstit on tullut todella edes. Kuulostaa hyvältä, katsotaan. Se on varmaan tosi hyvä. Onko se pupu? Se on puvu. Pupu. Pomppii. Näen ehkä pikseleitä. 2. Kuva on muokattu tietokoneella.
näkee pikseleistä. Bony. The Bony. Onko tässä joku sanaleikki? Se on niinku vähän niinku buni. Niinku se leipä. Ja me kaikki tykätään leivästä. Bun. Niin. No. Joo. Hieno intro. Tässä pääsi vähän hämmentymään. Se onnistui Saunan pehmentämät aivot hämmentyivät. Kyllä vain. Seuraava entry, viekö se meidät saunaan vai jonnekin muualle? Abba Singalong. Nytkö? Vai Mukla? Wow. Se oli lyhyt, mutta ytimekäs. Olikohan se ihan noin lyhyt? Tässä oli kaikki, mitä meille asti saapui. Mutta siinä oli siis kristillinen koulu, ja musta tässä olisi ollut siis koskettava tarina. Totta. Breaking down is never easy, kyllä. Niin. Tässä voi päätellä ehkä, että mentiin kristillisen ohi, ja Abba soi siinä herkillä sanotuksilla. Ja tuli semmoinen fiilis, että olisipa instanssi. Se on tuttu fiilis. Kristillisessä hengessä. Se on tuttu fiilis. Itsellänikin useissa kristillisissä toimituksissa tulee sellainen olo, että olisipa instanssi. Siinä kun ne leipää murretaan. Ja sorsista saarnataan, niin tulee sellainen joo, kyllä. lämmin tunne. Ihan kun olisi taas instanssi. Joo, kiitos tästä entrystä, Mukla. Kyllä sinustakin vielä Abban jäsen saadaan. Seuraavana epäleipää. Sarvis. Tuxpaint. Ei ollut vehnäjauhoja kaapissa. Sad face. Vautse. Onko tämä leipä? Se on selvästikin leipää esittävä digitaalinen taideteos. Mutta jos epäleipä, niin voisiko se olla peruna? Tai ehkä villisian poika. Tuossa ovat nuo isonnetut kirjaimet, ne muodostavat sanan epä. Ei kun eipä. Se voi olla 1 euron ipä. Joku semmoinen uusi hipsteribaari, mistä halpaa siis ipää. Kyllä. Jos tekisin Indian Pale äiti. Tässä nyt on sellainen leipäteoria, että kun siinä entry-kuvauksessa sanottiin epäleipää ja ei ollut vehnäjauhoja kaapissa. Ja tässä täytyy taas tietää se, että vehnän gluteeni toimii sitkona. Ja minkälainen tulee leivästä, jos ei ole sitkoa? Onko se leipää vai onko se epäleipää? Mä oon päässyt yli tästä Indian Pale äidistä. Voisipa kalpea intialainen äiti laittaa vähän maitulia minunkin olueeni. Sano joku toinen sana, joka alkaa äällä, joka tulee mieleen heti. Joo, voidaanko mennä seuraavaan entryyn? Jumala ei armahda. Terveisin kristillisen koulun homehitiä. Näin rankkaan saatanan palvontaan ei 4 kiloa riitä. Näytetään se uudestaan.
Suuremmoiset kiitokset kristillisen koulun opettajalle. Olisihan tämä varmaan pitänyt... Karpasen tiede. Pitää muistaa ensi kerralla pitää meininki vähän Jumalalle mieluisampana. Seuraavat instanssit ovat täysin vanhurskaat ja muutenkin tapahtumapaikkaa kunnioittavat. Making instanssi great, kyllä tässä diktatuurin siivittämät demosäännöt. Huhhuh. No, seuraavana. Instanssin etäkoti web-keittiössä. Hei wow, ihan tutun näköinen nikki on siellä. Wow. Tunnetko noi tyypit? Ja siis ehkä joskus saattanut kuulla jostain V-boista, jotka pyörii tämmöisissä demotapahtumassa. Ne tunnistaa yleensä tällaisista korvan näköisistä asioista. Täällä on tämmönen webien keittiöasia. Ja koska nyt on etäinstanssi, niin totta kai huolettaa, että meillä ei ole tarpeeksi leipäkontenttia siellä, niin nyt voidaan tehdä tämmönen leipäkontentti. Ja tehdään tästä nyt tämmönen tribute leipämiehelle, koska me kuitenkin viimeksi poltettiin sen taulut, mikä oli mielenkiintoinen entry, eikä edes voitettu sillä. Niin tehdään nyt ihan niinku tämmönen instanssileipä. Mä en tiedä, miten tää liittyy varsinaisesti sille instanssiin, mutta siis katsotaan mitä tästä tulee. Todennäköisesti tässä nyt kohta editoidaan tää mun paska johon tää helvettiin tässä. Koska mä asutaan opiskelijakämpässä, niin käytetään nesteenä kaljaa. Siis kotimaista tumma lager. Tämähän on siis alkoholitoninen. Niin lämmitetään nää. Viikon luontoääni.ナエットシエラレイパー、ビドインキンレイパー、レイボイサスティレイパー、ベーンシナ、ベーンミナ、ベーンレイパー、タマンを率いたバンヘッドキン、カウッタヘローカーン、ヘローカーンヤーティーデン。Liejunen, mutta mitä käytetty yli, mutta mitä peitellä myös suihkumussulla. Tämä on oikeastaan tämmönen juttu, mikä ihan tarkoittaa lämmintä, ja sitten laitan kyllä vielä tämmöistä pehmeät lämpimät. Näin vastaan. Nyt se on siinä yö yli, niin jatketaan sitä aamulla. Täällä on meillä Taru tekemässä kirjaimia, puimassa työergonomiassa.
On siinä joku kuution näköinen asia vielä ehkä olemassa. Se on leipä. Joo. Oliko leipä hyvää? No siis me voidaan selvittää. Ai jaha. Burger King. Ei ole Burger Kingin sponsoroitu. Täällä on leipä. Oo. Leivässä on se ihan aivan selkeä, ota noin päin. Aivan selkeä instanssikuutio. Tai siis Mersu-logo, niin kuin sä sanoit. Kieltämättä se näyttää ehkä sen Mersu-logolta. Mutta siis Mersu on ihan kiva, niin ei mua heittää. Maistaa sitä. Maistetaan ihmeessä. Haluatko täällä honorit silleen leikata leipää? Mä voin ottaa noin tosta hetken. Noin. Melkein seivästi just sillä. Joo, no tätä leipää leikattu muun muassa viime instansseilla, missä oli se aivan täysin laiton leipäveitsi lavalla. Mutta varovasti. Osaat? En mä osaa. Hei, nyt se leikkaa tuo. Täällä on kyllä siis, et uskokaan, Kompostudiossa on aivan mahtaisa leivän tuoksu. Kuinka monta siivua? Sä voit vetää vaikka puoliksi sitä se isoa siivua ja sitten sen kantapalaan, niin sitten voidaan nakertaa sitä. Mutta täytyy sanoa siis aivan upea toteutus instanssikuotion renderöinnissä. Halutaanko me ravdokkaa se leipä nyt ihan tälle in the purest form vai halutaanko me levitettä siihen? Mua kyllä kiinnostaisi maistaa sitä niinku tämän leivän sitä niinku esanssia. Voidaan ihan ravdokkaa sen. Joo. Mä otan sen pienen kantapalan sieltä itse. Kiitos. Ottaa ton. Maistetaanpas. Cheers. Maistuu semmoiselle mun normaalille leivälle, mutta Tää on vähän kitkerää, mutta ihan ehkä se olut. Ihan hyvä. Kitkerää, oikeesti. Pitää leikata kohta lisää. Ottakapa sinne taustayleisöön. Joo, tässä on semmoinen oluisa vivahde. Tää ei ole nyt sitä ipaa, koska se oli ipää. Ne ei ole maltaisia, tää on nyt sitten niin epää. Tää on semmonen maltainen äiti. Semmonen rouhea. Rouhea maltainen. Niin. Yes, please. Sitten stoutti. Stoutti. Stoutäiti. Joo. No, ihan menevää leipää. Kyllä tätä syö. Joo. Mutta siis oikeesti live-tippi, siis noi kaljatarjottimet. Siis kun se jauho ei sit reviä kaikkialle, niin niitä on tämmöisiä jauhojenkin syytöksiä, niin kun olisi vaan niin kuin, Niin siis oikeesti, jos saatte jostain kaljatarjottimia, noita mitä baarit käyttää, niin siinä onhan se aivan perfect niin tehdä tämmöistä jauhoitusta. Rennoa grafiikoita. Otaks mä sen? Joo. Tällainen harrastunnelma. Kyllä mä tällä leivällä antaisin ehkä 3 pistettä. Mä oon vähän pettynyt sua, mutta... 6,66 olisi ollut ihan hyvä. Ei pidä kuitenkaan nyt sellaista liian suurta inflaatiota aiheuttaa näille pisteille. Kommenteissa joku on sanonut kouluruokailu-tyyppinen tarjotin, mutta voisi toimia kanssa. Mulla on toi lohikäärme-tarjotin, mikä se on Hornimanssi, ja sitten mulla on karhutarjotin, niin
Ne on kyllä hyviä. Ja tasainen pohja pitää olla, se on kyllä hyvä pointti. Onneksi otin kantapalaan, koska mun mielestä tämä kuori on jotenkin tosi paahteinen. On kyllä. Ja maukas. Hyvää leipää, kyllä. Ehdottomasti yksi leivistä. Olen joskus ennenkin syönyt leipää ja pystyn tunnistamaan tämän leiväksi ja ei niin kuin silleen... Itsehän olen ollut leivän ystävä jo nuoresta. Jaa. Minunkin... Äidin maitoni epäilteikuitti. Joo, äidin maitoni oli... Äidin maitoni oli leivottu leiväksi ja ruokittu minulle kiinteänä. Joo. Se oli hyvä entry, kiitos siitä. Mitäs meiltä seuraavaksi löytyy? Techniques Torage. Music. Mav, also known as Philip.
Se oli ihan solid musiikki-entry. Kyllä. Täällä on kova leipäanalyysi menossa tuolla taustayleisössä vielä. Joo, leipä ei ole täysin poistunut vielä studiosta. Sitä Leipä ei ole poistunut leipää revitään suorastaan moneen suuntaan tuossa takanamme parhaillaan. Leipä ei ole vielä entrytetty loppuun asti. Leipän entrytys on kesken. Leipä jatkaa antamistaan. Mutta se oli ihan mukava musiikkikappale. Kiva, että saatiin tällainenkin entry. Mitäs meiltä seuraavana löytyy? Pika CSS Intanssi hätädemo by Momo. Ja tämä entry on diskattu. Se rikkoi etäinstanssi summan mutikka sääntöjä. Säännöt oli, että toimittakaa video, audio, muu tällainen tallenne siitä. Ja ei. Sieltä tuli ajettava kooditiedosto. Voidaan polttaa toi Moimanin flagi tosta noin uhkauksena. Katsotaan tätä entryä sitten seuraavilla partyilla. Uusi yritys. Uusi yritys ensi kerralla. Seuraavana. Vatti monivilja. Onpa se iso laitettu iso. Miksi? Se oli kaunis. No siis tämähän on vaan tämmönen hämmennysaspektinen tribuutti. Eli originaali on Vati by Iso, MS-DOS demo vuodelta 1996, diskattu Juhla 96 tapahtumassa. Poetissa 42 yläpeukkua, 4 alapeukkua, 4 possua. Kyllä, Vati on ehdottomasti myös yksi isoista näistä sanotaan Demoskenen isoja kulmakiviä. Se oli kaunis uudelleen tulkinta klassikosta. Olen syntynyt, mutta en vielä instanssissa. Enkä tiedä tätä. Tämä ehkä kirvoittaa jonkunlaista mielenkiintoa originaalia kohtaan. Joo, siis joo. Vastaanotan originaalin jossain muodossa mieluusti. Seuraavana. Minitaurus 3. Oho. By Bits Lab. Olemme katsoneet tänään Minitauruksen 2 muistaakseni valituissa. Ja nyt olemme vastaanottaneet Minitaurus 3. Hyvä tavaton.
muista sitä puhuttaa missään välissä. En mä muista. Joo, tämä vaivutti suorastaan sellaisen hypnoosiin tämä rauhallisella liikehdinnällä. Todella tutun näköinen tähän aiemmin katsottuun Minitaurus 2 verrattuna, mutta niin kuin mainitaan tässä kommentissa, niin teknologia stackia uudistettu. Minecraft update-kommenteissa. Siinä kaikki meille lähetetyt etäsumman mutikka entryt. Kollektiivista taputtaa kaikille. Voidaan. Hämmennys oli taattu. Vautsi. Oli hämmentäviä entryjä. Niitä tuli hämmentävän paljon, vaikka aika nopealla aikataululla niitä pyydettiin. Hyviä entryjä. Tämä oli myös aika hyvä lopetus. Tuli sellainen rauhallinen Kyllä. fiilis tässä. Kyllä, tästä rauhallisesta hartaudesta onkin sitten hyvä siirtyä. Seuraava ohjelmanumero on nimittäin meille tulee tänne Live DJ soittamaan. Hyvää reivisettiä. Ja samaan aikaan älkää heittäkö vielä näppäimistöjänne menemään, sillä voitte osallistua live-koodaamiseen. Aivan oikein, tämän Live DJ:n musiikin tahtiin meillä tulee olemaan Shader Jamit. Tässä välittömästi, kun saamme ne vain pystyyn, niin laitetaan pyörimään, eli pysykää kanavalla. Ja tsekatkaa instanssi.org-blogissaan ylimpänä postattuna ohjeet, kuinka pääsette mukaan live-koodaamaan. Tosiaan shader-koodia pääsette striimiin kirjoittelemaan. Siellä näkyy muidenkin osallistujien koodit livenä pyörimässä ja synkattuna tähän musiikkiin, tai ainakin on mahdollista käyttää musiikki-äänilähdettä siinä omassa koodissaan. Yes. Pitemmittä puheitta, studio menee hetkeksi nukkumaan ja kohta pärähtää reivit käyntiin. Iso! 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 Ho ho ho, business now and forever. It's Santa here. Ho ho ho, business now and forever.
taking, this is my true test. I gotta race so I can prove that I'm the best. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line. Race to the finish, it's a record time. Beat all the others, got to get across the finish line.
to you. The silk handkerchief was embroidered in China or Japan, behind the steel curtain, and now one can cross the borderline without proper credentials. This is to say that we're all sensate and occasionally sad, and if every partner in crime were to incorporate promises in his program, the land might end and all our friends would follow another program. Who are our friends? Are they sullen and slow? Do they have great desire, or are they one of the multitude who walk, doubting their impossible regret? Certainly, things happen and reoccur in continuous promise. All of us have found a safe niche where we can store up riches and talk to our fellows on the same premise of disaster. But this will not do. No, this will never do. There are continents and shores which beseech our understanding. Seldom have we been so slow. Seldom have we been so far. My only wish is to see far Arden again. On his chest, the cellular excitement has totally inspired our magic veteran. And now for an old trip. I'm tired of the night. I want the old forms to reassert their sexual My friend is just, And this morning, before I sign off, I would like to tell you about Texas Radio, Big B. It moves into the perimeter of your sacred, sincere, and dedicated smile like a calm veteran of the silent war. He was no general, for he was not old. He was no private, for he could not be sold. He was only a man, and his dedication extended to the last degree. Poor pretentious soldier, come home. The dark Los Angeles evening is steaming the church that we attended, and I miss my mom. Stupid and green, what color green? When I watch the TV and I see helicopters swirling their brutal and bountiful sensations over the fields and the comic walls, I can only smile and fix a meal and think about the child one day only.
certain, and I opened wide.
in a world where there's all these people using VST plugins and all this pirated software, it's really good just to be able to say, this is my setup. It's a single home computer from 1987 that I found on the street, and I'm going to bang out some tunes with it.
Jyväskylässä, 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 Jyväskylässä. Leipää ja sitten rapuja ja sitten leipää. Kunnes ollaan Jyväskylässä, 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 Jyväskylässä. Tähän tulee semmoinen väliosa, älä kiinnitä tähän mitään huomiota.
Tervetuloa kanssamme valmistamaan herkullista ruokaa hauduttamalla. Mitä sä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Tällä kertaa mä ajattelin valmistaa tämmöistä hyvin perinteistä suomalaista ruokaa. Eli Mitä sä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Mitä sä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? tällä kertaa mä ajattelin valmistaa tämmöistä hyvin perinteistä suomalaista ruokaa. Eli Ruoan pitäisi olla nyt valmista vai mitä? Joo, kyllä se valmista on. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with
you in the ass. I'll fuck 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 you in the ass. I would have fucked you in the ass. Saturday. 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 I would have fucked you in the ass. Annie, ik heb iets prachtigs ontdekt. Luister.
kiinni nyt. Jalasta kiinni nyt. Silmät kiinni nyt. Jalasta kiinni nyt. Silmät kiinni nyt. Jalasta kiinni nyt. Drop the bass. Nyt. Joo. 2 voittoa vaaditaan aluksi. Ja komennot ovat silmät kiinni nyt. Jalasta kiinni nyt. Eikö tää on voimalaji? Joo. Hei, näytä vielä, jos tuolla sormella voidaan tulee. Niin, menee 2 nappulaa kerralla, okei. Silmät kiinni nyt. Joo! Jalasta kiinni nyt. Joo! Silmät kiinni nyt. Joo! Okei. Silmät kiinni nyt. Jalasta kiinni nyt. Silmät kiinni nyt. Taas on kivaa ja jännää. Drop the bass. Joo. Meni. Joo. Ja sitten silmät kiinni nyt. Jalat. Ja sitten silmät kiinni nyt. Jalat.
on rapu, ja ne oppilaat on myös rapuilla. Ja sitten kun rapuilla on semmoinen hauska juttu niin kuin anatomisesti, että rapuilla ei ole niin kuin käsiä, vaan niillä on niin kuin sakset. Ja sitten kun se rapuopettaja kysyy rapuoppilailta, onko siinä saksia, niin totta kai niillä kaikilla nyt on sakset, mutta ei ne voi nostaa käsiä, kun niillä on sakset. Kun ne sakset rapuopettaja kysyi rapuoppilailtaan, onko kenelläkään saksia? Yksikään käsi ei noussut.
täysin samaa mieltä. En ole laskenut montako kertaa mä oon kuullut tätä vitsiä. Joka kerta se tulee niinku jotenkin ihan eri tavalla ja siinä on niinku aivan uudenlainen niinku maku siinä, kuka sen kertoo, mihin aikaan sen kertoo ja niinku mä luulen, että mä oon niinku oppinut itsestänikin todella paljon asioita niinku sitä kautta, kun mä oon toistanut tätä samaa vitsiä yhä vaan uudelleen ja aina ymmärtänyt se jotenkin vähän uudella tavalla. In a past event, our host, he would at some point to fill up the time, or they were doing some technical stuff or whatever, and he needed to pass the time. So he just told this grab joke, and it became like a running gag for years and years. I think it was like 3 years ago or something. So the grab joke, it goes like this. It actually works in English, I think. No, it doesn't. But I'm still going to explain it. So it goes like this. In the grab school, the crab... sorry. In grab school, the grab teacher asked from the grab students, does anyone have scissors? And no hands were raised. And I think it doesn't work in English because the things that the grabs have, aren't those called pinchers? But in Finnish they are scissors. So that's the grab joke, and it's a lame joke, and it's been a running gag for this event for some years, so that's the thing. Tämä on testi.
Tämä on testi. Well, hello. My name is Ville Viikinki. Thank you for tuning in for the Instanssi Megapläjäys. Many thanks for also everybody who took part in the Shader Jam. But that's all, folks. This is the great hämmennys and mystery. Now you may be wondering who actually won the remote Summa Mutikka combo. And I am glad to announce that the winner of the combo is Ville Viikinki! Hahu! Hurra! Ja, jättebra! Ja, no niin, lähdetään kattoo piirrettyjä. Hyvää yötä kaikille!
to the finish. Race to the finish. Got to get across the finish line. Overtaking, this is my true test. I gotta raise